Sut tunnetaan kohu- ja kurirehtorina. Siitä tuli iso kohu. Myöskin tuli kohu tästä. Ja poliisi sitten ilmoitti, että ei he voi alaikäisten osalta. Silloin ollaan hyvin vaarallisilla vesillä tai hyvin valitettavassa tilanteessa, jos yhteiskuntaan integroitumista ei haluta. Työyhteisö se voi paremmin, kun siellä on kumpaakin sukupuolta olevia ihmisiä. Ja mä voisin sanoa näin ikävällä tavalla, että Suomi itse tuhosi maailman parhaan järjestelmän. Me siis itse rikoimme sen, mikä on ehjää. www.oobclothing.com. Sieltä koodilla vihakassa saat vielä 10% alennusta kaikista kamoista. Tervetuloa Jari Andersson. Kiitos oikein paljon. Kiva nähdä. Kiva nähdä teidän studio. Tämä on aika yllättävää tässä täällä tulla tämmöiseen paikkaan tuolta työmaailmasta, niin te olettekin tehnyt tämmöisen hienon studion. Et kääntynyt sentään pois heti kun näin. Missään nimessä päinvastoin. Tänne oli mukava tulla. Kiva kuulla. Sut tunnetaan kohu- ja kurirehtorina Suomen laajuudella. Täällä Vammalassa sut tiedetään enemmän rehtorina ja hyvin pidettynä, mä luulen, niin kuin kaikki. No, sekä että. Joo. Varmasti sekä että, siihen päästään tänään jo varmasti, että lähdetään siitä liikkeelle, mutta sä oot tehnyt myös paljon muuta. Niin, kerro vähän siitä, missä kaikessa sä oot tällä hetkellä mukana. Mä oon tehnyt nyt 24 vuotta rehtorin työtä ja samassa koulussa, siis Sylvään koulussa, jossa mä oon ollut oppilaana ja opettajana, ja sitten musta tuli omien opettajienikin sitten rehtoriosan. Ja muun muassa olen opettanut sinua. Ja 3 vuotta taisi mennä siinä suomen kielen kirjallisuuden parissa. Nyt mä olen ollut rehtorina 24 vuotta ja puuttunut erilaisiin asioihin, koulukiusaamiseen, koulumatkalla tapahtuvaan kiusaamiseen, tupakointiin, vääränlaiseen pukeutumiseen. Oli semmoinen keissi, jossa joudun ottaa kantaa siihen, että lapsilla oli kirosanoja tai hyvinkin julmia kuvia päälle ja jouduin puuttumaan siihen. Siitä tuli iso kohu. Myöskin tuli kohu tästä koulumatkalla tapahtuvasta kiusaamisesta. Siitä tuli moitteita, että mä en olisi saanut puuttua siihen. Ja sitten tupakointiinkin tuli moitteita siitä, että puutuin väärällä tavalla, että en olisi saanut jättää koulun jälkeen tekemään pohtielmaa, vaan olisi pitänyt antaa jälkistuntoa. Ja pikkuhiljaa nämä asiat on sitten myöskin muuttunut sitten lainsäädäntöön tässä 20 vuoden aikana. Tämä ihan ensimmäinen tapaus oli ilmeisesti tämä koulumatkajuttu. Se oli ihan siellä alkuvaiheessa. Sitä ennen taisi olla tämä puuttuminen toisia loukkaavaan vaatetukseen. Et se taisi olla sitä ennen siellä. Okay. Mutta kyllä sitten tämä koulumatka-asia oli tosi nopeasti tuli siinä. Kerro siitä lisää. No se oli sillä tavalla, että koulumatkalla tyttö tuli kiusatuksi ja sitten oli semmoinen poikakin, joka tuli kiusatuksi mä puutuin siihen sitten, kun kaikki oppilaat, kaikki ne siis, jotka oli kiusaamisessa kiusattuina, ne olivat saman koulun oppilaita, niin mä otin heidät sitten yhteiseen käsittelyyn, otettiin ensin heidät erikseen ja sitten yhteen ja se saatiin kuntoon, mutta sitten sieltä tuli ulkoinen kantelija ja oli sitten meille rehtorille toimivaltaa koulumatkaan tapahtuvaa kiusaamiseen ja sieltä tuli sitten moite oikeusasiamieheltä muistaakseni, että rehtorilla ei ole toimivaltaa, että se toimivalta kuuluu jollekin muulle. Ja poliisi sitten ilmoitti, että ei he voi alaikäisten osalta toimittua muuta kuin semmoiseen näkyvään kiusaamiseen. Sosiaalipuoli ilmoitti, että ei heillä ole toimivaltaa tässä asiassa. Eli ei heillä voi muuta kuin he voi auttaa, tukea, ohjata, mutta ei heillä ole mitään tämmöisiä insentiivejä siihen puuttua. Jolloin sitten oli hetken aikaa oli niin, että kukaan ei oikein voisi puuttua kiusaamiseen koulumatkalla. Ja aika erikoista on se, että pieni lapsi, joka tulisi kertoa koulussa, että häntä kiusataan, niin rehtori pitäisi sanoa, että mene kertomaan poliisille tai sosiaalityöntekijälle tai perheelle. Ja sitten usein, jos on perheessä mukana, jos vaikka löydettäisikin se kiusaaja ja kiusattu, niin siellä on usein tunnetilat aika kovatkin vanhemmilla. Ja sitten usein se voi jopa eskaloitua vanhempien väliseksi. Eli koulu on edelleenkin paras paikka selvittää tämmöistä asiaa, mikä liittyy koulumatkaan. Ja lapsen oikeus on myöskin turvalliseen koulutiehen. Ja nyt se on kirjattu lakiin niin, että koululla on oikeus selvittää koulumatkalla tapahtuva kiusaaminen. Maalaisjärjellä ajateltuna
kuulostaa todella hölmöltä, että siihen kiusaamiseen ei puututtaisi. Siihen pitäisi puuttua joka ikisen aikuisen, mikä Joo. näkee, että tuolla lapset kiusaa toisiaan. Kyllä. Minäkin olen muun muassa tehnyt niin Joo. huutamalla. Olin pizzaa syömässä ja näin, että alkaa meneen kiusaaminen vähän niin kuin rajuksi, niin mä huusin sitten sieltä pizzerian terassilta ja pojat lopetti touhunsa ja lähti jatkaa matkaansa. Tässä kävi hyvin. Siinä oli alkoi menee fyysiseksi Joo. väkivallaksi niin kuin tilanne. Ainahan ei käy näin. Nehän menee aika krooviksi tässä yhteiskunnassa on sellainen ongelma, että aletaan pelätä puuttumista. Ja silloin tilanne on aika huono. Joo, mäkin olen jättänyt kerran puuttumatta. Siinä oli kyllä lasten oma äiti oli paikalla ja lapset tappeli keskenään aika rajusti ja äidillä ei ollut syystä tai toisesta kykyä saada sitä niin kuin loppumaan ja mä mietin, että no mä saan ton loppuun kyllä niin kuin pelkällä taas niin kuin puhuttelulla tyyliin, mutta jätin sillä hetkellä puuttumatta, koska en uskaltanut juuri sen takia, että mäkin pelkäsin äidin reaktio siitä ja jälkikäteen mua harmitti se, että mun olisi pitänyt vaan niin kuin ottaa se paremmin puheeksi. Tässä on ehkä sellainen, että meillä tässä ajassa, kun tavataan esimerkiksi kaupungilla tai kadulla, niin kyllä mä väitän, että suurin osa kävelee ohitse, jos on riitatilanne. Pelätään sitä, siis seurauksia, pelätään puuttua, pelätään myöskin sitä, että voi joutua itseväkivallan tai toiminnan kohteeksi. Tai sitten pelätään jälkiseuraamuksia, ajatellaan, että on helpommin mennä ohitse, mutta siinä on pelolla, kun on ensimmäinen askel on pelko, missä alkaa tapahtua niin kuin epäkohtia ja alkaa tapahtua pahempia asioita, niin mun mielestä se meidän yhteiskunnassa pitäisi niin kuin saada muutettua, että kaikesta ei pidä niin kuin säätää laissa, vaan se on kansalaisvelvollisuus auttaa lähimmäistä ja olla läsnä ja tukena. Ja jos tämä olisi niin kuin enemmän meillä mukana, niin silloin voisi sanoa, että tämä olisi taas niin pilveron parempi paikka elää. Mä tunnen sut jollain tavalla sieltä koulusta ja tietysti tämä Sastamala on melko pieni paikkakunta, niin tiedetään jollain tavalla, mitä täällä tapahtuu. Ja sustakin on niitä kanteluita tehty useita. Joo. Ja mäkin olen niin kuin kohdannut elämässäni täällä joka koulussa vähän epäreiluja opettajia, mutta susta mä en ole ikinä saanut epäreilua kuvaa. Ja mistä sä luulet, että tämmöinen niin kuin johtuu, että ihmiset ylipäätänsä kantelee näin paljon? Et tuntuu vähän hämmästyttävältä katsella niin kuin tämmöisiä. No se varmaan saattaa osittain liittyä tietysti siihen, että mä lähdin myöskin sitten mukaan politiikkaan ja saattaa olla, että se tuottaa sinne semmoisen lisämausteen sitten, että ajateltaisiin, että tehtäisiin vähän niin kuin kiusaa. Mutta tavallaan itse mä oon ajatellut siitä, että jos mä oon kasvatusalalla, opetusalalla koulussa ja nimenomaan aikoinaan ehkä kiusaaminen oli silloin mun aikana niin erilaista. Silloin kiusattiin enemmän vähän niin kuin kukaan nyt sattui joutumaankin sit kiusaamisen kohteeksi, niin siellä on tiettyä toleranssia tullut, mutta silloin mä oon ajatellut, että jos mä sitten kuitenkin on opettajan tehtävässä, kasvattajan tehtävässä ja pystyn estämään kiusaamista jollain tavalla, niin eihän aika vaikea on lähteä sitten pyrkiä kiusaamisella aikuista ihmistä niin kuin saamaan tässä niin kuin tekemään muutosta. Ja se on ehkä mua ajanut siihen, että ja mä oon ajatellut niin, että nämä, jotka on esimerkiksi lähtenyt tekemään kanteluita näistä asioista, niin niillähän saisi olla kiitollinen. Koska ne on aloittanut prosessin, joka on muuttanut sitten niin kuin lainsäädäntöä ja juridiikkaa sen suuntaan. Ja mä en ole sitten antanut, että mä oon ajatellut aina niin, että on ehkä aika turvallista, että jos aikuista kiusataan suhteessa lapseen, mutta se ehkä antaa myöskin perspektiivi siihen, että kiusaamista tapahtuu kaikilla niin kuin tasoilla. Että lasten maailmassa tehdään, niin kuin lapset kiusaa toisiansa aikuisten maailmassa. Ja tietysti tässä ajassahan se on muuttunut krooviksi, kun ollaan täällä informaatioteknologian ICT-puolella ja sitten on sovelluksia, jossa voi anonyyminä kiusata ketä haluaa ja se on sitten oma maailmassa, josta sitten ehkä jossain kohtaa puhutaankin sitten. Joo, mennään varmasti siihenkin. Mun paidat lähetyksiin tulee Out of Boundsilta. Sieltä löytyy teepaitaa, huppareita ja kollareita. Ja näiden vehkeiden hintalaatusuhde piittaa markettitavaran 100:0. Kaikki, ketkä tuntee mut, niin tietää, että mä en oikeastaan vapaa-ajalla käytä edes mitään muita paitoja. www.oobclothing.com. Sieltä koodilla vihakassa saat vielä 10% alennusta kaikista kamoista. Sieltä löytyy paljon muutakin kuin paitoja. Käy tsekkaa.
out of bounds, vähän niin kuin äärirajoilla ja yli. Sanoit, että olet myös lähtenyt politiikkaan mukaan ja kysyin, että kerro mitä duunailet nykyään, niin No, mitä se politiikkapuoli sulla tällä hetkellä on? no melkein nyt, itse asiassa mä oon kohta 30 vuotta ollut nyt, politiikka on mulle niin kuin yhteisten asioiden hoitamista ja sitä on nyt kohta tehty 3 vuosikymmentä. Mä oon tällä hetkellä Sastamalassa valtuuston puheenjohtaja ja hyvinvointialueella Pirhassa Suomen suurimman hyvinvointialueen valtuuston puheenjohtaja. Ja sitten tietysti nyt, kun tietysti oma puolue on, niin mä oon piirin puheenjohtaja ja sitä kautta puoluehallituksen jäsen. Ja sitten mä saan vielä olla hetken aikaa tuolla alueiden komiteassa sitten tämmöisessä SEDEKissä, mikä on lasten oikeuksia Euroopan laajuisesti sitten hoitaa. Ja siellä on koulutus ja koulutuspolitiikka, kasvatuskehitys ja tämmöiset, mikä liittyy myös työllisyyteen, työttömyyteen, niin siellä sektorilla on ollut myöskin nyt tekemässä sitten vähän aikaa yhteisten asioiden hoitoa. Ja ehkä isompana tällä hetkellä mulla on ollut tämä valtuusto ja sitten tietysti sitten, siis itse asiassa nämä 2 valtuustoa, sekä Sastamalan kaupunginvaltuusto että sitten tietysti Suomen suurimman hyvinvointialueen valtuuston puheenjohtajuus, niin se on nyt semmoinen, mikä tuottaa tämmöisiin iltoihin sitten mukavaa lisätekemistä. Joo, eli kyllä sua varmaan voi sanoa aika lailla kasvatusalan ja politiikan ammattilaiseksi jo. Niin, no ainakin ehkä mä jotain tiedän kasvatuspuolesta ja olen alkanut oppia ehkä jotain tuolta politiikan puoleltakin sitten pikkuhiljaa. Ja ulkomaillakin olet käynyt pitämässä jonkinasteisia. Joo, itse asiassa se oli itse asiassa aika merkittävä asia itsellenikin, että mä sain olla lasten oikeuksien tällaisen Euroopan unionin tasoisella lasten oikeuksien perusasiakirjan raportoija ja sain laatia sen alueiden komitean toimesta ja se hyväksyttiin tuossa muutama vuosi sitten niin kuin perusasiakirjaksi. Tässä on sillä ehkä vaikea asia selittää, mutta että unionin monet asiat on niin kuin säätelyn alla, mutta kouluasiat ei kuulu tämmöisen yhteisen säätelyn piiriin, kuulu niin sanotun tämmöisen subsidiariteettiperiaatteen mukaisiin asioihin, eli kansalliset valtiot voivat säätää itse perusopetuksesta, koulutuksesta, ammatillisesta koulutuksesta, mutta kuitenkin pidettiin tärkeänä, että Euroopan unionille on yhteinen perusasiakirja, jossa on lasten oikeudet, muun muassa oikeus käydä koulua ja oikeus, ettei ole esimerkiksi lapsityövoiman käyttöä ja kaikkea tällaista, niin me saatiin sellainen yhteinen paperi tehtyä ja se hyväksyttiin kaikkien unionin maiden yhteiseksi peruspaperiksi, niin kuin lasten oikeuspohjapaperiksi. Sen mä oon tehnyt ja siitä mä oon aika niin kuin tyytyväinen, että saatiin joku alku sitten tälle eurooppalaiselle yhteiselle lapsipolitiikalle. Loistavaa. Palataan vielä takaisin Suomeen ja siihen, että mikä tällä hetkellä on sitten tilanne. Sä oot ollut rehtorina jo yli 20 vuotta, opettajan yli 30 vuotta. Sä oot nähnyt paljon muutosta sekä oppilaissa että opettamisessa ja siinä mikä se on tällä hetkellä se opettajien mahdollisuus puuttua, niin kuin, että niitä kanteluita tulee sieltä sun täältä, että ennen oli niin kuin sanotaan, jos mennään 50 vuotta taaksepäin, niin silloinhan opettaja sai vedellä karttakepillä ja opettajalla oli todella paljon valtaa, eikä kukaan valittanut mistään mitään, ei semmoista ollut. Miten tämä tilanne on muuttunut ja mitkä ne opettajien niin kuin mahdollisuudet tällä hetkellä on ja mitä ne oli vaikka 5 vuotta sitten? Onko tässä mennyt joku eteenpäin? Itse asiassa tämä 5 vuotta on ehkä vähän liian lyhyt perspektiivi, että siinä ei ole paljon ehtinyt tapahtua. Koululainsäädäntö on muuttunut pikkasen. Mutta niin sanottu koulukuri, jos puhutaan semmoisesta, niin kuin, jos kurilla ymmärretään rajat ja välittäminen, niin siitä ajasta, kun aloitin, niin Suomi oli maailman paras koulutuksen rintamalla. Me oltiin itse asiassa 2000-luvun alkupuolella, niin me oltiin kaikilla alueilla lukemisessa, matematiikassa, maantieteessä, biologiassa, tietojenkäsittelyssä, siis tämmöisessä yleisessä niin hahmottamisessa. Me oltiin parhaita. Ja nyt se on sitten pikkuhiljaa lähtenyt laskemaan. Opettajan oikeudet samassa suhteessa, niin esimerkiksi kun kännykät alkoi yleistyä, niin suomalaisessa yhteiskunnassa tuli suuria ongelmia sen kännykän kanssa, että mitä sille voi tehdä, mitä sille ei voi tehdä. Ja sitten sitä alettiin niin kuin erikseen niin kuin säädellä, reguloida. Mutta että jos mietitään opettajan oikeuksia, niin opettajalla on edelleenkin kohtuullisen suuret oikeudet puuttua. Esimerkiksi niin kuin opettajalla on 2 syystä hänellä on virka.
Ja ne kaksi syytä, opettajan virkaan muuten olisi toimia, johtuu siitä, että opettaja käyttää arviointivaltaa suhteessa lapsiin ja sitten opettajalla on niin sanottu rankaisuvalta. Eli hän voi esimerkiksi ottaa vaikka tunniksi jälki-istuntoon tavallaan rajoittaa vapautta toiminnassa. Ja sitten opettajalla on oikeus poistaa luokasta, järjestää toki valvonta, mutta kaikkia tällaisia oikeuksia on. Ja ne on pysynyt hyvinkin samanlaisina. Sitten tässä yli 20 vuoden aikana on tehty myöskin koulukuripaketti, missä on määritelty tarkemmin sitten se, mitä opettaja saa tehdä. Että karttakepillä ei enää viuhuta missään. Voidaan esimerkiksi vähän silloin, kun lähdettiin tekemään niitä tutkielmia oppilaiden kanssa tupakoinnin vaaroista, niin sen jälkeen sitten, kun sekin kiellettiin, että rehtori olisi sellaista oikeutta tehdä, niin nythän se on tämmöinen niin sanottu, sehän ei ole mielestäni edes rangaistus, vaan se on semmoinen, että oppilaalle antaa niin kuin mahdollisuus oikein tietoon, jotta hän itse tulisi siihen tulokseen, että hän lopettaisi tupakoinnin tai nuuskaamisen tai vastaavan. Niin opettajalla on edelleenkin kohtuu hyvin oikeuksia. Mutta tässä ajassa on varmaan vähän se, että opettajat pelkää käyttää niitä oikeuksia. Sen lisäksi, kun voidaan laittaa jälki-istuntoon oppilas, niin sen lisäksi voidaan antaa kirjallinen varoitus, jonka tekee sitten rehtori. Ja sitten tämmöinen monijäseninen toimielin, eli lautakunta sitten, niin muutama vuosi sitten se muuttui niin, että lautakunta voi erottaa määräajaksi. Maksimissaan 3 kuukaudeksi. Sitä Suomen maassa ei juurikaan käytetä. Että ehkä Sastamalassa käytetään tämmöisiä lyhyitä erottamisia. Että sitä voisi käyttää enemmänkin ehkä, koska tässä maailmassa tämmöinen rajattomuus ja kurittomuus on inan lisääntymässä. Ja siihen tietysti liittyy sitten kännykkä ja sen rajaton käyttö, joka on nyt myöskin, siihenkin on puututtu. Niin tässä on tiettyjä hyviä signaaleita, mitkä alkaa niin kuin näkyä siinä, että ollaan menossa oikeaan suuntaan. Mutta tämä 10-15 vuotta on ollut aika villiä aikaa esimerkiksi tämän kännykän kanssa. Ja sen takia tämä tuntuu niin kuin opettajien maailmasta tai koulumaailman ulkopuolelta seuraavilta, että siellä ei ole niin kuin tarpeeksi keinoja puuttumiseen että niitä ei ole, mutta niitä on edelleenkin samalla tavalla kuin sä oot ollut oppilaana, ne on edelleenkin olemassa, mutta pelko käyttää, tämmöinen kynnys käyttää niitä on vähän ehkä noussut. Onko se kantelujen määräkin sitten lisääntynyt ja onko se osa sitä opettajien pelkoa, että kaikki ei ehkä osaa ottaa niitä noin rennosti kuin sä osaat ottaa, että pelätään sitä, että se voi olla hyvin stressaavaa monelle opettajalle, jos sä saat jonkun kantelun ja tulee niin kuin semmoinen viranomaispuuttuminen. No se on varmaan osalle hyvinkin stressaavaa. Sehän on, itse asiassa kanteluthan on hallintomenettelyä, ei se ole sen kummosempaa. Tai jos joutuu oikeuteen, niin esimerkiksi viranhaltija joutuisi oikeuteen, niin sehän on ihan normaali menettely ja esimerkiksi tiettyjä asioita oikeus katsoo ja ratkaisee, että onko menetelty väärin tai onko menetelty oikein, että se ehkä sitä ei saisi pelätä, mutta jos siihen prosessiin on tottunut, niin onhan se aika stressaavaa varmasti semmoisille, jotka joutuu sen käräjille tai hallinto-oikeusmenettelyyn, niin onhan se oikeudenkäynti ei ole kovin yleistä kuitenkaan meillä onneksi ihmisille, niin se on ehkä vaara. Mutta sen mä sanoisin näin, että kanteluita tässä ajassa ehkä ei tehdä niin kuin enempää. Että se on aika lailla niin kuin vakiota, jopa vähän vähentynyt. Mutta sen sijaan tämmöinen erilainen niin kuin siinä arjessa haastaminen, esimerkiksi vanhemmat haastaa arvioinnista tai muusta, niin se on ehkä lisääntynyt. Ja kun siihenkin on oma prosessinsa, miten se etenee, että jos huoltaja tai lapsi on tyytymätön arviointiin, niin hänellä on oikeus tietyssä ajassa saada se arviointi sanallisesti perusteltuna ja sitten vaikka viedä se eteenpäin, niin tätä ehkä ei niin käytetä tarpeeksi tai riittävästi sitä sanallistamista, koska se on mielestäni järkevää kysyä, jos on tyytymätön arviointiin tai ei tiedä perusteluja, pitäähän sitä olla oikeus ihmiselle kysyä, minkä takia olen saanut 7 tai 8. No juuri näin, se kuulostaa kyllä ihan järkevältä. Joo. Mutta sä sait yläkoulussa tupakoinnin ilmeisesti aika lailla loppumaan. Mitkä ne sun keinot oli ja onko nykypäivänä sama tilanne vai vedetäänkö siellä vapea silloin, kun mun pojan koulussa vedettiin? Joo, kyllä se tupakointi oli siihen aikaan, siitä on niin pitkä aika, yli 20 vuotta, kun se asia oli akuutti. Silloin siis tupakointi oli todella massiivista, kymmeniä oppilaita poltti. Ja meillä oli sellainen C-rakennus, missä oli sellainen piippu, keskuskattilan, lämmityskattilan piippu ja sen taakse mentiin. Sitten tupakointiin, siellä saattoi olla 10 ja opettaja meni perässä ja sitten se valtava lössi lähti sieltä liikkuu ja opettaja kohtasi ja sitten se meni sen savupilveen hetkeksi aikaa, sitten tuli pois ja siihen ei oikein puututtu millään tavalla. Ja sitten silloin
silloin sitten aika alkuvaiheessa 20 vuotta sitten ylittekin, niin sitten alettiin tehdä niin, että he todella alkoi jäädä. Ja sitä pohtielmaa tehtiin niin pitkään, että lapsi itse ilmoitti, että hän lopettaa tupakoinnin. Ja se tietysti oli pelotteena sitten niin kova, että ei haluttu jäädä siihen tekemään sitä pohtielmaa yhdessä sitten joka iltapäivä. Ja se oli aika työlästä tietysti, mutta kun se oli tehokas, niin sitä käytettiin, mutta sitäkin tietysti kanneltiin. Ja sitten se sitä muutettiin. Siitäkin kanneltiin. Joo, kyllä. Tietysti. Kanneltiin sitten, että ei sitäkään olisi saanut tehdä. Että se oli vääränlaista rankaisemista. Ja mä ajattelin taas, että se ei ollut rankaisemista lainkaan, vaan se oli oikean informaation antamista. Ja nythän se on siis laissa, että näin saadaan menetellä, että voidaan jättää tämmöiseen kasvatukselliseen tukiopetukseen sitten oppilas. Ja se on useimmiten paljon tehokkaampi kuin se hiljaistuttaminen. No, sä toivottavasti monen nuoren aivot säästit tulevalta päihdehäiriöltä, kun ei sinne vedetty sitä kemikaalia kasvaviin aivoihin. Ehkä tässä ajassa, sit kun tupakointi on vähentynyt, niin samassa ajassa on sit lisääntynyt tietysti vapet ja nuuska. Ja sitten nämä pussit, joissa ei ole ehkä välttämättä enää tupakkaa, mutta sitten eri tavalla nikotiini tai vastaavia aineita, niin ne on ehkä tullut sitten uutena ilmiönä. Että sauhuttelu on jäänyt pois. Joo, no hyvä niin. Mulla oli vielä tuosta tupakoinnista, että luuleeko että sä käytit siihen sitten omaa aikaa ihan niin kuin, vai valjastitko sä siihen kaikki muutkin opettajat pitää jälki-istuntoja, mutta onko siinä syynä sitten usein, että opettajat antaa olla, kun pääsee helpommalla, että ei puututa? Meillä on Suomessa yksi maailman, siis onneksi vielä on, niin maailman korkeimmin koulutettu niin opettajakunta, joka on siis aika poikkeuksellista, kun mietitään, että monessa maassa on alemman korkeakoulututkinnon tai opistoasteen taustaisia opettajia. Meillä opettajat on ollut, ja minulla on vielä se onni, että mulla ei juurikaan opettajakunta on muuttunut, että mulla on semmoisen vanhan liiton opettajia tosi paljon, ja uudet opettajat oppii tähän malliin. Niin kyllä, jos me jotain yhteisesti päätetään, niin suurin osa opettajasta pitää sen linjan. Ne on tosi tunnollisia ja perusteellisia, ja tavallaan, kun mulla on yli 50 suoraa alaista, niin mä johdan asiantuntijaorganisaatio, joka on hyvinkin vastuullinen toimija. Ja mä väitän, että suurimmassa osassa Suomea niin opettajilla on hyvin korkea tämmöinen työn eetos ja moraali. Mutta silloin, kun tämä pohtielmien teko aloitettiin, niin mä otin sen omaan piikkiin, koska se oli helpompi viedä silloin, että kokeiltiin sitä asiaa. Ja sitten kun me tehtiin sen materiaalin, niin sehän oli itsestään neuvova. Siellä oli hyvin paljon tupakoinnista, kun nykyään, jos avaisi tabletin tai menisi, niin sieltä löytyi ihan mieletön määrä tietoa. Niin meillä on aika helppo tulostaa niitä ja tehdä sellaiset isot kansiot. Ja sitten se oppilas saa itse päättää, mitä hän lähtee selvittämään, keuhkosairauksia tai sydän- ja verisuonen vaikutuksia ja muita. Ja kun hän alkoi sitä tehdä, niin mä väitän, että hän oli pakko rauhoittua sen tekstin ääreen. Ja vaikka hän olisi saanut mitään hirveästi aikaiseksi, niin joka tapauksessa siellä tuli sitä luettua sitä materiaalia ja pienellä tavalla se oma sivistyksen taso lisääntyi siitä, ettei tarvitse tehdä. Suurin osa lapsistahan ei polta sen takia, että se rauhoittaa tai tekee muuta hyvää aluksi, vaan se on sosiaalisen paineen tai sen kuvitellun sosiaalisen paineen kanssa tuomaa asiaa. Nyt ei enää tutkielmia tehdä, vaan meillä on eri systeemi. Sitten tulee jälkistunnot, kirjalliset varoitukset ja sitten tulee määräaikainen erottaminen. Ja me todellakin käytetään sitäkin. Jos lapsi ei usko, niin sittenhän me erotetaan määräaikaisesti ja sen tekee sen lautakunta. Eli voidaanko lähettää kaikille Suomen rehtoreille terveiset, että kyllä se niin kuin tämmöinen tupakointikin saadaan loppumaan, kun vaan tehdään päätöksiä yhdessä? Joo, se on totta. Mutta sitä vapettamista ja nuuskaamista, niin mä en tiedä, mitä siihen saadaan. Että sen pitäisi jotenkin rajata sitä saantia, esimerkiksi niin kuin verkkokauppaa ja muuta, niin siinä meillä on iso haaste tällä hetkellä, koska se nuuskapiitti on aika helppo taittaa tuonne huuleen tai muualle. Ja sinne se laitetaankin ilmeisesti, niin se on semmoinen, missä meillä on iso haaste tässä ajassa. Siinä loppuu opettajilla oikeudet vai ottaa pois näitä välineitä? Välineet saa ottaa pois, jos jää kiinni? No, välineet saa ottaa. Nythän oliko oikeuskansleri vai apulais, nyt en muista, mutta ylimmät oikeusoppineet nyt kertovat, olivat käsitelleet energiajuoman poisottamista, kun se on myöskin kielletty.
niin sieltä oli fiksusti tullut, että se oli väärin tehty siltä opettajalta, joka oli ottanut pois sen jossakin helsinkiläisessä koulussa. Että ainakin olisi pitänyt antaa se 15 sentin pantti sitten tälle oppilaalle takaisin. Et näin hienosti meillä hoitaa tämä järjestelmä, että kun muuta tekemistä, niin sitten perustetaan tämmöisiin. Ja mä olen erittäin huolissani itse siitä, että jos yhteiskunnassa ollaan sitä mieltä, että ihmisillä on pelkästään oikeuksia eikä velvollisuuksia niin kuin minkään suhteen. Ja jos pieni lapsi koulumaailmassa oppii vain sen, että hänellä on vain oikeuksia ja kukaan ei voi hänen toimintansa rajoittaa näin karrikoiden, niin se kyllä kasvattaa kyllä aika lailla kuritonta sellaista sukupolvea. Ja mä en tiedä, minkä se menee. Että jokaisessa yhteiskunnassa, niin kuin jalkapallossa, jääkiekossa, kaikissa peleissäkin on säännöt. Niin kyllä meillä yhteiskunnassakin on säännöt ja normit, joita pitäisi niin kuin noudattaa tai oppia sen yhteiskunnan tavoille. Ja jos ei tästä pidetä kiinni, niin sitten alkaa tämmöinen kuriton aika ja se on aika huono meille kaikille. Rakkaus on myös rajoja ja kuria. Rakkaus on ehdottomasti rajoja. Mennään sitten seuraavaksi tähän kännykkään ja digitaaliseen maailmaan. Mulla on nuorempi poika, nyt lasketaan lukiossa ensimmäisellä vuosiluokalla pitkää matematiikkaa ja ne tekee siellä kokeet ja kaikki matematiikassakin läppärillä, mikä oli mun mielestä todella hämmentävää. Ja nyt vasta ilmeisesti, en ole ollut itse koulumaailmassa hetken aikaa, niin nyt vasta tämän vuoden syksystä on ollut niin kuin kännykkäkielto kouluissa. Joo, esimerkiksi 8. joo. Niin, sehän kuulostaa tämmöiselle mun tapaiselle ADHD-dopamiininarkkarille, niin eihän mä olisin tehnyt koulussa niin kuin yhtään mitään, jos mulla olisi kännykkä siellä ollut. Mä pelasin siellä yksinkertaisella laskimellakin matopeliä, jos vaan niin kuin pystyi. Itse asiassa sun kaltaisia nuoria Suomi on ollut täynnä ja sun kaltaisia nuoria on semmoisissa kouluissa, joissa tämä on myöskin mahdollistettu, että opettajat ei ole puuttunut kännyköihin välituntisiin, puhumattakaan siis niin kuin välitunneista, mutta tunneillakaan. Että ne sai olla siellä niin kuin mukana. Ja meille siis oli aina se, että kännykkää sai olla vain opettajan luvalla, koska laissa sanotaan, että mikä tahansa esine tai aine, joka häiritsee opetusta, sen saa ottaa opettaja tai rehtori pois. Ja silloin kännykkä varmasti, jos se on siinä edessä tai siinä pyörii Netflixi tai jotain pelataan, niin se tasan tarkkaan häiritsee opetusta. Ja meillä oli pitkään sellainen tapa, että jos oppilaalla joku kännykkä täräytti sinne viestin, niin oppilas katsoi sen tunnin aikana, välittömästihan se opetus siitä keskeytyy, ajatus herpaantuu johonkin muualle. Nyt se on lain, tämäkin erikoista suoloisessa Suomessa, tästäkin piti laissa sitten säätää, mutta tästä lainsäädännöstä mä olen erittäin mielessäni, koska meillä ei ollut niin kuin yhtenäistä käytäntöä tähän malliin. Monessa koulussa kännykät oli kielletty, ne piti olla repussa tai sitten jossain lokerikossa. Nyt siihen on lainmukainen oikeus, jopa vähän niin kuin velvollisuus. Ja me kiellettiin myöskin välitunnin tapahtuva käyttö. Se oli aluksi, niin kuin tästä poisoppiminen oli vaikeaa. Monessa koulussa Suomen maassa edelleenkin saa vielä käyttää välituntia. Ja se on tosi typerää ja valitettavaa, koska se välittömästi se välitunti ei vapautakaan yhteiselle kanssakäymiselle, erityisesti niillä lapsilla, joilla on sosiaalisen kanssakäymisen vaikeuksia, niin se kännykkä ei todellakaan paranna niitä sosiaalisia taitoja, vaan heikentää niitä. Ja sitten samalla tavalla nyt, kun se 1.8. otettiin se kännykkäkielto tosi tiukasti meillä ja aika monessa Suomen koulussa, niin opettajat antoi noin 4 viikon jälkeen, 3-4 viikon jälkeen alkoi tulla palautetta, että tunnilla päästään nopeammin kiinni aiheeseen, alkanut tapahtua syvää oppimista ja numerinen suoritustaso on noussut yleisesti noin 0,5. Se on siis merkittävä parannus. Pelkästään se, että kännykät lähti pois. Ja meillä on pitkän linjan opettajia, jotka on toiminut saman ajan, kun mä nyt sitten koulussa, niin he tasan tarkkaan tietävät, mistä he puhuvat. Että ei ole niin kuin uusi opettaja, joka sanoo, että tässä on tapahtunut muutos, vaan he tietävät, että tämä tapahtuu. Ja sen takia tästä pitäisi mennä nyt siihen, että niin kuin Norja, Tanska, Australia, niin Suomessakin pitäisi kieltää tietyt sosiaalisen toiminnan, siis kännykällä tietyt applikaatiot, ne pitäisi kokonaan kieltää. Nyt varsinkin kun tiedetään, mitkä on esimerkiksi tässä ajassa, missä liikkuu aineet, ne liikkuu siis niissä verkoissa, ihan julkisissa tämmöisissä
viestivälineissä, niin meidän oppilaat käyttää niitä samalla tavalla. Ja vanhemmat ei tiedä tasan tarkkaan, mitä nuoret tekee siellä. Ja esimerkiksi kiusaaminen osalta on siirtynyt sitten sinne nettiin. Niin tämä pitäisi nyt todella nopeasti säätää niin, että kännykän tietyt sovellukset pitää olla kielletty kokonaisuudessaan alle 16-vuotiaalta. Ja mä voisin sanoa, että aika nopeasti kun tämä kielto tehtäisiin, niin suurin osa ahdistuneisuus, pahoinvointi, tämmöinen vertailtavuus itse suhteessa muihin, ajankäyttö, liikunnallisuus, kohtaamisen taidot, sosiaaliset taidot siis alkaisi parantua ihan niin kuin välittömästi. Mutta saapa nähdä, miten käy. Joo, toi kännykkäkielto välitunneilla, niin itse sosiaalisten tilanteiden pelkoa kokeneena nuorempana ja vielä ehkä vähän nykyäänkin saatan kävellä kaupassa aika usein katselemaan maahan ja näin poispäin. En välttämättä halua ketään nähdä. Niin se on erittäin helppo keino hankkia itseensä yksinäisyyteen ja jäädä sinne, että kun sieltä kännykästä sä löydät aina jotain itsellesi. Ja ootko sä huomannut, että tämmöinen yksinäisyys olisi lisääntynyt sinä aikana, kun ei ollut kännyköitä ja on kännyköitä? Merkittävällä tavalla. Myöskin se, että esimerkiksi kotiin jääminen lisääntyy. Meillä on tällä hetkellä kotiopetuksessa Suomessa noin 1000 lasta. Siis käyvät kokonaan, eivät käy koulua lainkaan, vaan ovat jääneet kotiin. Siellä on osa semmoisia lapsia, joissa esimerkiksi vanhemmat muuttaa työn perässä varsin paljon. Se on ymmärrettävää. Jos se on järjestetty se kotiopetus hyvin, niin se on ihan asiasta. Mutta suurimmalle osalle voisin väittää, että 97-8%, eli suurimmalle osalle, niin se on erittäin tuhoisa tie ja johtaa useamman vuoden niin kuin tämmöiseen haasteelliseen aikaan. Tai sitten johtaa lopullisesti siihen, että sieltä ei juuri joskaan nousta ylös. Totta kai ihmiset hakevat oman paikkansa ja luovivat eri tavalla ja sieltä voi tulla tämmöisiä menestystarinoita, joita sitten todistetaan, että tämä oli heille parasta. Mutta mä oon näistä tosi huolissani. Mutta samalla tavalla, kun kännyköitä nyt käytetään paljon, sä kerroit, että lukiossa sun poikas käyttää sitä konetta, niin tehtiinhän me iso virhe 2000-luvun alussa. Te ette tiedä siitä, mitä me käytettiin kaunokirjoitusta, vanhempi kansa tietää sen. Sitten tuli käsiala, se oli helpotettu versio siitä kaunokirjoituksesta. Sitten tuli tekstaus ja sen jälkeen tulee tikukirjaimet. Ja kun se lopetettiin, kun ruvettiin käyttämään koneita, on totta kai kymmensormijärjestelmäkin on tärkeä, mutta kun sitäkään ei opetettu, niin sitten käytetään tämmöistä erikoista, että ollaan tässä nopeita. Mutta käden, silmän ja aivojen yhteys niin on ihan merkityksellinen, todella tärkeä, että miten ihminen oppii. Niin se on tosi tärkeää, että me käytettäisiin käsiä. Ja sen takia suomalainen yhteiskunta on todennäköisesti menestynyt ja koululaitoskin myöskin tuottanut hyvää tulosta. Meillä on ollut aina kädentaidot tosi suuressa osassa meidän kouluviikkoja. Siellä on käsityötä, siellä on ollut liikuntaa, kuvataidetta, musiikkia ja käsialaakin. Kiinassa ne käyttää kalligrafiaa. Sitä on useita tunteja viikossa parhaimmillaan. Ja ne on ymmärtänyt sen, että tätä yhteyttä kädellä tekemisen, hienomotoriikan ja aivojen kehittymiseen, sitä ei saa koskaan unohtaa. Ja sen takia nämä nuoret, jotka sitten tekee pelkästään tätä tai opiskelee pelkästään koneella, niin se oppiminen ei ole niin tehokasta ja syvää kuin se on esimerkiksi kirjasta oppimaan. Ja tällä hetkellä mä väitän, että me ollaan semmoisessa kohdassa yhteiskuntaa, että me aletaan keskustella hyvin pian siitä, että pitäisikö koneiden käyttöä jopa vähentää. Meillähän esimerkiksi monessa kunnassa kaikilla lapsilla on esimerkiksi Chromebook tai oma kone, oma sovellus, jota he käyttää. Enkä mä sano sitä, että se pitää kokonaan kieltää. Tarvitaan tietotaitoja, informaatioteknologian taitoja, mutta missä kohtaa niitä tarvitaan, niin se on oma asiansa. Ei minun lapsuudessa ollut ainuttakaan, ja nyt tämä on tietysti vaara sanoa, että ei minun lapsuudessa, mutta sanon oikeasti, että kaiken sen informaatioteknologian, mikä olen ottanut käyttöön tässä hetkessä, niin olen oppinut sen aikuisella iällä. Ja ihan hyvin käytän niitä edelleenkin. Mutta väitän, että Tapion aikana teille opetettiin sosiaalisia taitoja, kädentaitoja, yhdessä olemisen taitoja, ryhmätyötaitoja, jotka on ihan järjettömän tärkeitä työelämässä. Ja minkä tahansa koneen laitteen, kun sinulla on taidot, keinot, koordinaatio kunnossa, niin voit ottaa haltuun myöhemmin.
Ja siksi toisekseen teknologia, mitä me käytämme nyt, on 10 vuoden päästä jo vanhaa. Että täytyy muistaa tämmöinenkin asia, että enemmän metataidot, kognitiiviset taidot, sosiaaliset taidot on tärkeitä kuin se, että me käytämme jotakin ohjelmaa. Toki lukiossakin kirjoitetaan tällä hetkellä, että ääretään ylioppilaskokeet tehdä koneella, niin täytyy sielläkin olla taidot, jotta pärjää siinä kokeessa, koska ei voi olla niin, että menet kokeeseen ilman, että osaisi käyttää laitteita, vaan ne pitää myöskin opetella. Joo, tässä on merkittävä oppimiseen kirjoittamisella, niin kuin käsin kirjoittamisella. Ja tästä päästäisiin moneen aiheeseen. Mä mietin, että mihinkä me lähdetään seuraavaksi. On paljon asioita. Yksi on se, että mitä nykyään sitten, kun sä sanoit, että mun aikana esimerkiksi siellä oli aika paljon ryhmätöitä, mikä oli tämmöiselle sosiaalisten tilanteiden pelko ihmiselle niin kuin hyvin epämiellyttäviä, mutta myös opettavia, koska siitä pääsee eroon sillä tekemällä ja menemällä sinne epämiellyttävyysalueelle. Niin mulla on semmoinen kuva, että nykyään ei vaadita. Sä olet ihan oikeassa. Se on vaatimustaso on vähentynyt, tai laskenut koko ajan. Eikä myöskään ketään ei tavallaan pakoteta. Niin. Et jos on pelkotiloja vastaavin, saa tehdä yksin. Yritetään kyllä, mutta se hyvin helposti annetaan tehdä omassa rauhassa ja saa tehdä yksin. Ja siltä osin vaatimustaso on myöskin laskenut. Vaatimustaso siitä ajasta 2000-luvun alusta, kun Pisassa olimme parhaita, niin vaatimustaso ja taso, mitä he osaavat nykynuoret enää, niin se on merkittävällä tavalla laskenut. Ja opettajien on ollut pakko koko ajan laskea sitä vaatimustasoa. Ja sen takia mä oon surullinen siitä, että me ehkä Nokian jälkimainingeissa niin annettiin kännykälle semmoinen jonkinnäköinen suoja, tai ehkä voi olla niin, että me emme ymmärtäneet, kuinka vaarallinen laite se on lapselle, nimenomaan kehitykselle. Ja vasta nyt on alkanut tulla se ymmärrys. Ja sen takia sitten tässä, kun näitä muutoksia nyt tehdään ja tämä vaatimustaso on ollut todellakin alhainen, niin meillä menee 10-15 vuotta ennen kuin me voidaan alkaa vaatia suurin piirtein samoja asioita, mitä teiltä vaadittiin silloin. Ja silloin todellakin, kun tehtiin ryhmätöitä ja muita sinun aikanasi, kun olit koulussa, niin ne oli opettajia aika tarkkaan strukturoimia. Ne oli pieniä, ne oli sen lapsen nuoren mittaisia, ja hän kehittyi niissä askeleittain. Ja meidän opettajakunta on ollut todella taitavaa viemään näitä asioita eteenpäin. Sinun aikana oli myös esitelmät, jotka piti kertoa luokan edessä. Ja vaikka ne oli aika lyhkäisiä, niin niitähän jännitettiin viikkotolkulla, että se oma esittelyvuoro tulee. Ja siinä, kun sanoit itsekin, että oltiin epämukavuusalueella, että jos ei sinne koskaan mene, että jos olet aina vain tässä omassa kuplassasi, etkä tule koskaan tänne ulkopuolelle, niin kehittyminen loppuu. Ja kuplaan jääminen kun alkaa. Kyllä, ja tämä sosiaalisten tilanteiden pelko, niin se itse asiassa kasvaa, jos et sä mene ikinä sinne. Se pahenee todella nopeasti. Se pahenee. Ja siksi meillä on noin 1000 ihmistä, jotka ovat jääneet nyt sitten kotiin, kun ei saada siis kouluun. Niin sitten vanhemmat ottaakin sitten kotiin. Ja ymmärtämättä sitä, että ajatellaan, että haluttaisiin auttaa lasta, niin sitten ei ymmärretäkään sitä, että se on useimmiten pahin vaihtoehto sitten sille. Jos me katsotaan näitä PISA-tuloksia tässä, niin kuin, mitkä on romahtanut tuolta 2000-luvun alusta, tässä näkyy Suomen sijoitus matematiikassa, luonnontieteessä ja lukemisessa, niin niputetaanko me tämä käytännössä kaikki siihen digitaaliongelmiin ja siihen vaatimustason laskuun vai miten me luetaan? Joo, ei niputeta missään nimessä. Suomi tuolla kohdassa, missä tuossa nyt näkyy tuo 2006 vuoden, siitä alkaa nopea lasku sitten. Edelleenkin ollaan siis globaalilla tasolla, siis OECD-maiden jo muutamien asian alueiden, mikä tähän PISAan osallistuu, niin ollaan varsin hyviä ja kohtuullisella tasolla, mutta se lasku, niin kuin näkyy tässä kuvassa, niin se on ollut ihan merkittävää. Niin Suomi teki myöskin itse tuossa 2000-luvun alkupuolella, kun tajusimme itse, että me olemme näin hyviä, olimme tehneet hyviä asioita, tietämättä ehkä, että näin oli toimittu. Niin sitten me aletaan tuolla alkupuolella miettiä, että mitä voitaisiin tehdä toisin, että olisimme jatkossakin parempia.
Ja siellä tulee erilaisia työryhmiä, joista tulee sitten ne keksivät esimerkiksi tämmöisen informaatioteknologian käytön kaikissa aineissa. Se tuotiin jopa liikuntaan, että kuvattiin Tapio juoksi ja minä kuvaan Tapion juoksusuoritusta ja sitten otetaan sieltä aikoja ja lasketaan tällaista, niin kuin tehdään tällaisia järjettömyyksiä. Anna nyt tämmöisen kärjikkään esimerkin. No joo. Sitten sinne tuli avoimet oppimisympäristöt. Sitten alettiin muokata niin kuin sitä oppimiskäsitystä, että miten ihminen oppii, että ihminen on aktiivinen oman toimintansa ohjaaja ja hänelle pitää antaa pitää rakentaa sellaisia tiloja, joissa on mahdollisuus poimia oman mielenkiintonsa kohteen ja sieltä niin kuin tehdä tämmöistä omaa polkua, josta tulisi tämmöinen vastuullinen oppija. Ja tämähän vietiin todella väärällä tavalla esimerkiksi ammatilliset toiselle asteelle. Eli tuli tämmöinen näyttöperusteisuus vastaava. Nyt sitä voidaan korjata, mutta se on niin kuin tosi pitkälle viety. Sitä on niin kuin enää siihen samaan on vaikea päästä, mutta edelleenkin on sitä mieltä, että me teimme itse, tämä inkluusio tuotiin mukaan ja ei ollut enää pienryhmiä ja lapsi ei päässyt oman tasonsa mukaiseen opetusryhmään. Osa oppii paremmin pienemmässä ryhmässä ja on erilaisia haasteita. Osalle taas isompi ryhmä tuottaa hyvän lopputuloksen ja pystytään toimimaan niin kuin missä tahansa niin kuin kokoonpanossa. Me olemme erilaisia, me opimme eri tavalla ja jollekin isompi joukko on vaikeampi. Esimerkiksi Sylvään koululla koskaan ei pienryhmästä luovuttu. Monessa kohtaa suomalaisissa kunnissa mentiin inkluusioon ja sitten se ymmärrettiin väärin ja käytettiin myöskin säästämiskeinona. Samalla tavalla tapahtui sitten tämän informaatioteknologian myötä. Se tuotiin moneen aineeseen. Avoimet oppimisympäristöt, onneksi niitä ei tullut kovin moneen paikkaan näitä tämmöisiä isoja tiloja, joissa sitten päättiin, että ei lapsi voi näin oppia, avokonttorissa ei voi tehdä oikein töitä kukaan, niin miten lapsi voisi tehdä tämmöisessä tilassa niin kuin töitä. Niin tämmöisiä omia hullutuksia, joissa ei ole hirveästi järkeä, niin me otettiin näitä sitten itse niin kuin käyttöömme. Ja mä voisin sanoa näin ikävällä tavalla, että Suomi itse tuhosi maailman parhaan järjestelmän. Me siis itse rikoimme sen, mikä on ehjää. Ja lopputulos näkyy nyt sitten tässä kuvassa ja vähän pahaa pelkään, että jos ei korjausliikkeitä tehdä, niin laskua ei ole näkyvissä. Tämä kännykän poisottaminen on yksi. Nyt ehkä tämä oppimisen tuen uudistus on yksi, mikä voi tuottaa tähän niin kuin hyvän tuloksen. Sitten myöskin se, että meillä päätettiin, että ei ole luokalle jäämistä. Että millä tahansa tasolla 1–3 ei ollut minkäännäköisiä vaatimustasoja. Eli me itse laskimme vaatimustason niin alhaalle, että kuka tahansa, millä tahansa osaamattomuuden osa-alueella, millä tahansa osa-alueella, niin menee eteenpäin. Eli koulusta tuli niin kuin aikaperusteinen, eikä suoritusperusteinen, eikä oppimisperusteinen. Ja kun tähän asti suomalainen koulujärjestelmä on aina oppimisperusteinen, että et pääse eteenpäin ennen kuin osaat tietyt perusasiat. Ja sitten ihmetellään, että minkä takia ahdistutaan, minkä takia ei osata, minkä takia lukiossa pitää saada erityisopetusta. No sen takia, kun lukio on muuttunut osalle niin vaikeaksi, että se vähäinenkin perustaso, mikä pitää olla lukiokoulutuksessa, niin sitä ei enää saavuteta. Sä oot helppo haastateltava, kun sä vastaat mun 3 jatkokysymykseen yhdellä kertaa. Ei, kiitos siitä. Tätä samaa mä oon miettinyt tuossa, että siellä lapset käyttää järjestelmää hyväkseen, kun ne ei tiedä, puhutaan eri koulusta, missä sä oot rehtorina, ne tietää, että ne ei jää luokalle ja ne pystyy keräämään jälki-istuntojakin, koska ne tietää, että ne ei kerkeä istuu niitä jälki-istuntoja ja näin, niin sitten ei ole enää mitään väliä. Ne voi tehdä siellä mitä vaan, opettaja ei maha tehdä mitään. Joo. Tämmöistä tapahtuu. Meillä se tehdään muutona. Osa muutetaan kirjallisessa varoituksessa, lähtee määräaikainen erottaminen. Yhtäkkiä aletaankin olla sitten vanhemmat alkaa laittaa jo sitten roteliin. Ja sitten jos ollaan tarpeeksi pois, niin mun mielestä esimerkiksi suomalaisessa yhteiskunnassa luokalle jääminen pitäisi olla yksi ihan keskeinen tuen muoto. Eli jos et ole saavuttanut tiettyjä asioita, ja sen takia meillä pitäisi olla tietyt minimistandardit jokaiselle luokka-asteelle, mitä selvitetään tällä hetkellä, että jos et tiettyjä tasoja saavuta, niin sinä et etene. Eli sinun on pakko opiskella, sinun on pakko opetella. Esimerkiksi semmoista asiaa kuin ulko-oppiminen. Että opetellaan tiettyjä asioita, joku kysyy, että mitä järkeä tässä on. Se järki siinä on, että aivot kehittyvät sen prosessin kautta. Joudut panostamaan, pinnistelemään. Ja nyt tietysti sitten on nämä tekoälyasiat,
se on hyvä renki, mutta erittäin huono isäntä. Sitten me olemme todella tyhmiä hetken päästä, jos me käytämme kaikkien tekoälyn kautta tai teemme tehtäviä, emmekä itse pinnistele, niin aika huono kirjoituksiin on mennä, kun tekoäly on tehnyt kaikki tehtävät sitä. Ja mä väitän, että moni nuori oppii tosi nopeasti sen, että hänen ei kannata tehdä, muuten hän ei pääse eteenpäin. Ja siinä tulee sitten taas vastuullisuus kasvaa. Tämä toimii lukiossa, mutta aika moni meidän oppilas menee siitä yläkoulu- ja alakouluoppilas, mistä aita on matalin. Jos vaan tehtävät saa tehtyä keinoilla millä hyvänsä ja pääsee pelaamaan tai ulos tai mitä tahansa muuta, niin se kyllä todellakin käytetään. Sen takia aikuisten vastuuta, vanhempien vastuuta ja koulussa omaa vastuuta ei voi niin kuin sysätä. Ja sen takia tässä kokonaisuudessa mä oon tosi huolissani siitä, että yksikään vanhempi ei voi sysätä koululle kasvatusvastuuta. Se on yhteinen, mutta erityisen painava se on vanhemmille. Että vanhemmat vastaavat niin kuin vastuusta siitä tehtävästä ja myöskin katsovat kotiläksyjen perään. Tämä on niin kuin tosi tärkeää. Tämä on niin kuin muuttunut tässä yhteiskunnassa. Kuinka paljon se on muuttunut? Se on muuttunut ihan merkittävällä tavalla. Toki mitä sä luulet, miksi se on muuttumassa? Niin kuin, eikö vanhemmilla ole aikaa, eikö niillä ole kiinnostusta vai ulkoistetaanko me tässä yhteiskunnassa vaan kaikki? Me ulkoistetaan kuolema vanhuainkoteihin. Sitä me ollaan tehty suomalaisessa yhteiskunnassa aina siitä asti, kun vanhemmat, me emme asuneet enää sukuna, niin kuin, siis sukupolvet ei asunut enää yhdessä. Sen jälkeen me olemme mielellämme jätämme sitten, mekin jäämme jossakin kohtaa sitten vanhainkotiin, siis palveluasumiseen, ympärivuorokautiseen asumiseen ja muut elää oma elämänsä. Siinä on tietty sellainen ymmärrys, että jokaisella on oma elämä, mutta kyllä me olemme tämmöisessä itsekeskeisessä minä-ajattelussa. Englantilaiset sanoo me, myself and I ja suomalaiset sanoo minä, niin kyllä mä oon siitä huolissani. Ja kyllä se on helppo myöskin ajatella, että koulu vastaa. Eikä tämä tarkoita sitä, että meidän pitäisi päällepäin koko ajan lapsia pitää kasvattaa myöskin vastuuseen. Mutta meillä on vastuu siitä, että joku kontrolli siellä on siihen asti, kun lapsi on alaikäisenä, ei pysty hoitamaan tai ei ole vastuullinen. Sitten me pidämme hänestä siten huolta, että hän on oikealla raiteella. On se niin kuin se kuri, eli se matka sieltä navetasta sinne laitumelle, se on siis entinen kuri. Niin se kun saadaan jokaiselle lapselle malliinsa, että on rajat ja rakkaus, on aika hyvä tilanne. Meillä on sitten kaikki tosi niin kuin lasten kasvatuksen osalta. Onhan se ihan pähkähullu tilanne, että meiltä tulee ala-asteelta porukkaa pihalle, ketkä ei osaa suomea lukea, ei laskea, ei kirjoittaa. Niin, ja tässä asiassa vielä on sitten se, että me päästään yläkoulusta pois, eli peruskoulusta hyvin heikoilla lukukirjoitustaidoilla, laskemistaidoilla oppilaita eteenpäin. Ja esimerkiksi, että eivät pysty esimerkiksi käsin kirjoittamaan jotain lomaketta tai hakemusta, jota pitää esimerkiksi jossakin täyttää. No, suurin osa tehdään toki koneella, mutta jos ei ole sitä metataitoa, niin kuinka voi olla se taito, että osaisi hakea tietoa tai mennä sitten viranomaisissa toimimaan, niin kyllä silloin saa olla tosi huolissaan. Kyllä tässä on monessa. Kuuntelijapodcastin Roni Arvonen koitti etsiä opettajaa, ketä kertoisi pääkaupunkiseudun tilanteesta, kun siellä on ollut ilmeisesti vartijoita palkattu joihinkin kouluihin ja sieltä tulee porukkaa pihalle, ketkä ei osaa lukea eikä laskea ja hän etsi sitten niin kuin opettajaa siihen, että ketä uskaltaisi tulla omalla naamalla kertomaan näistä ongelmista, niin ei löydy. Jaa. Muutama kasvoton löytyy, ketkä ilman pelätään. Ja oliko selvisikö, mitä he pelkäsivät? Ei. Voimme arvata. Mä pystyn arvaamaan, että tässä puhutaan maahanmuuton ongelmista ja se kotiutuminen ei ole onnistunut. Että kyllä niin kuin tässä mennään just siihen vaadetasoon, että kyllä sitä suomea pitäisi opetella siellä ala-asteella. Joo, itse asiassa se on niin kuin, sekin pitäisi vaatia. Ja itse asiassa tässä ehkä saattaa olla, että tässä on tullut tiettyjä terveitä muutoksia siihen, että sanoisin näin, että silloin ollaan hyvin vaarallisilla vesillä tai hyvin valitettavassa tilanteessa, jos yhteiskuntaan integroitumista ei haluta siis tulla, ei haluta oppia kulttuuria tai ei haluta oppia kieltä ja halutaan tuoda niin kuin nopeasti alkaa vaikuttaa eri tavalla tämän niin kuin yhteiskunnan tapaan elää ja toimia. Ja mä olen siitä hyvin, hyvin huolissani, että se trendi on lisääntymässä ja siitä ehkä on merkkejä
eri puolilla maailmaa tällä hetkellä Eurooppaa, että jos joku on seurannut Iso-Britannian tilannetta tai Ranskan tilannetta ja Saksankin tilannetta, niin meidän ei pitäisi päästä yhteiskuntaa semmoiseen tilaan, että vastakkainasettelu niin kuin kasvaisi sellaiseen pisteeseen, että siellä alkaa niin kuin väkivaltaisuudet puolin ja toisin. Ja silloin meidän pitäisi tehdä, ja varsinkin jos me arvostamme omaa kulttuuriamme ja omien vanhempien ja isovanhempiemme työtä, niin meidän pitäisi tietyllä tavalla vaatia, en sano yhtenäiskulttuuri, sitä ei enää ole olemassa, mutta tietyllä tavalla tietyt kielivaatimukset, tietyllä tavalla niin kuin työssäolovaatimukset vastaavat, että ei voisi olla sellaisia toimijoita ihan hirveästi, tai kansakunta ei kestä, mikään kansakunta ei kestä sitä tilannetta, että meillä on enemmän niin kuin nautinnassa tulonsiirtojen varassa kuin niitä, jotka tekee sitten niin kuin, yrittää saada siihen yhteiseen pottiin niin kuin kasvatettua sitä ja sitä yhteistä hyvää. Hyvinvointiyhteiskunta ja siis tämmöinen vastuunyhteiskunta pitää huolta kaikkein heikoimmista, kehitysvammaisista, ikäihmisistä, vanhuksista ja sairaista ja myöskin lapsista. Ja mun mielestä jokaisen, niin kuin joka vähänkin kynnelle kykenee, pystyy siis saamaan koulutuksen, joka Suomessa esimerkiksi annetaan ilmaiseksi, ei maksa mitään, sinne kuuluu ruuat, kaikki tämmöiset ateriat, niin jokaisen tehtävä olisi mielestäni tuottaa sitten oma panoksensa tähän yhteiskuntaan. Että ei voi ajatella niin, että jäisi sitten sen ilmaisen koulutuksen jälkeen niin kaikille tulonsiirroille vain niin kuin elämään. Ja tämä fundamentti, tämä ajatus on lisääntynyt. Että yhteiskunnalla on velvollisuus hoitaa peruspalkka, kansalaispalkka ja minulla on oikeus olla nautinnassa välittämättä siitä, onko siihen varaa vai ei. Ja jos me annetaan tälle periksi, niin sen jälkeen se yhteiskunta, missä me elämme ja toimimme, niin alkaa rapautua hyvin nopeasti. Ja se tie on todella huolestuttava. Sitten hetken päästä ei ole kellään kovin kivaa. Mäkin uskon, että vielä olisi Suomen kohdalla aikaa reagoida, mutta onko tapahtumassa mitään tällä saralla, että tuleeko meille niitä vaateita, että pitäisi niin kuin oppia suomen kieli koulussa? Joo, kyllä on. Koska se on kuitenkin aika yksinkertainen juttu nuorelle lapselle. Siis vaikka kotona ei puhuttaisi sanaakaan suomea, niin sä silti opit sen suomen siellä koulussa. Ja meillä on siis, että sitten jatketaan esimerkiksi se tietty luokka-aste uudelleen. Ja meillä on tämmöisiä valmentavia kouluja. Tietysti se riippuu vähän siitä, mihinkä kohtaan tulet. Ulkomailta tulet, että oletko 16-vuotias vai 7-vuotias, siinä on ihan vissi ero. Mutta tämmöisiä toimintoja meillä on, joissa viedään niin kuin näitä asioita eteenpäin ja tätä kotouttamista tehdään tällä tavalla. Mutta sitten meillä on myöskin sitä, että ei pelkästään nuorille, vaan meillä on tulosregulaatio siitä, että on tietty velvollisuus ottaa esimerkiksi tehtäviä työtä vastaan ja tämmöistä muuta. Ja sitten esimerkiksi se on oma asiansa ja ehkä se ei liity koulumaailmaan niinkään, mutta tiedän sen, että esimerkiksi sääntelyä tulee sen mukaan, että missä kohtaa voi saada kansalaisuuden ja esimerkiksi jos tulee opiskelemaan Suomeen, niin saako tuoda perhettä ja muuta mukaan ja sitä kautta niin kuin nautinnolle tänne, niin siihen on tulossa varmaan ihan ehkä osittain jopa terveitäkin muutoksia. Joo, kyllä. Tästä siis sanon myöskin sama hengenveto, tästä osa on vahvasti eri mieltä. Joo, kyllä se kuulostaa niin hurjalta, että on vartijoita koulussa yläasteella. Ja jos siellä on vartijoita, niin siellä kyllä monen muunkin oppiminen siinä kohtia häiriintyy. Joo. Ja sitten jos siellä on porukkaa, ketkä ei osaa lukea ja laskea, niin se kuulostaa enemmän joltain päiväkerholta, missä sekoillaan. Mä ymmärtäisin siinä tilanteessa tämmöisen tiukan puuttumisen, jos se on mennyt ylitse. Että sitten siellä rauhoitetaan se tilanne, saadaan se kiinni ja opettajat ottaa sen takaisin sen, niin kuin tavallaan sen toiminnan haltuun. Laivassa voi olla vain yksi kapteeni ja luokassa voi olla vain yksi kapteeni, joka sanoo, mitä se tehdään. Se on opettaja. Se ei voi olla koskaan lapsi tai nuori. Lapsia voidaan osallistaa, he voidaan saada mukaan. Meillä voi olla oppilaskunnat. Oppilaita voidaan kysyä, että joitakin tehtäviä voidaan, että missä järjestyksessä halutaan tehdä, mutta ne tehtävät kuitenkin tehdään. Se on vähän sama kuin tässä yhteiskunnassa saattaa olla tilanteita, että lapsia on ihan pienestä pitäen, mennään kauppaan ja
Totta kai se on voinut olla kiva, että osallistetaan, äiti puhuu, isä puhuu lapsille, että otetaanko tänään banaani- vai mansikkajogurttia. No sillä ei ole sillä hirveästi väliä, jos lapsi haluaa banaanijogurttia, niin ok. Mutta periaatteessa, vaikka se olisi sitten sitä banaanijogurttia, niin vanhempi kuitenkin päättää sen. Mutta jos sieltä lähtee pienessä siemenessä, että lapsi aina päättää, mitä tehdään. Ja ensimmäinen kerta, kun tullaan kouluun, onkin se, että joku sanoo, että ei tehdäkään nyt, että nyt syödään tämä ruoka. Tai että nyt tehdään tämä tehtävä. Ja lapsi sanoo, että hän haluaa tehdä jotakin muuta, niin siinä ollaankin sitten niin kuin isossa tekemisessä. Ja jos tämä sallitaan niin kuin tapahtua, tai tämä vanhemmat ei ymmärrä, niin sitten ollaan eri tavalla uusissa haasteissa. Vähän pelottavalta kuulostaa, että se Roni ei ole löytänyt sinne yhtään opettajaa, ketä näistä ongelmista uskaltaisi edes puhua, koska kun niistä ei puhuta, niin luultavasti mikään ei muutukaan. Joo, mä luulen, että siellä tarvitsisi tehdä näitä kanteluita, mistä lähtisi joku pallo pyörimään. Sitten tietysti siinä semmoisessa tilanteessa alkaa tapahtua sitten semmoista segregaatiota, eli niistä ne vanhemmat, jotka sitten voi siirtää lapsensa johonkin toisiin kouluihin, tekee sen. Eli alkaa tämmöinen koulusoppailu ja sitten sen alueen koulun tilanne muuttuu entistä pahemmaksi. Ja näissä pitäisi viranomaisten ja kouluviranomaisten erityisesti toimia tosi tehokkaasti ja saada sinne sitten se roti. Et ei voi olla niin, että lapset vie koulussa sitä koulun maailmaa. En mä ymmärrä myöskään sitä, että miksi jossakin koulussa ruokasaliin saa mennä pipot ja ulkovaatteet päällä ja saa syödä siellä lippikset ja pipot päässä. Missä kohtaa suomalaisessa yhteiskunnassa tämmöiset niin sanotut hyvät tavat niin kuin on unohdettu? Tai että saa syödä purukumia tunnella, jauhaa niin paljon kuin haluaa, tai olla siellä takit ja kengät ja ulkovaatteet päällä, niin mä en pääse niin kuin tässä kiinni, että miksi me itse olemme sallineet tämän tapahtua. Koska ehkä munkin ikäluokka ei enää tiedä sitä syytä, minkä takia pipopäässä ei ole niin kuin kunniakasta syödä, koska ei olla nähty nälkää hetkeen aikaa. Se on ruoan ja tilanteen kunnioittamista. Niin ja itse asiassa sitten on kyllä niin, että jos lähtee johonkin neuvotteluun työntekijänä tai menee tapaamiseen ja pitää siinä kovasti lippistä ja hattua päässä, niin se antaa ehkä jollekin erilaisen mielikuvan siitä toimijasta, että tietyt sosiaalisen kanssakäymisen pelisäännöt ehkä ei ole sit opittu. Ja se on aika tärkeää kuitenkin, että voidaan tavata näin ja kun kätellään tai katsotaan silmiin, niin nämäkin asiat pitää oppia, koska me emme kuitenkaan pärjää missään ilman toisiamme. Mitä sä luulet? Kerkiääkö Suomi reagoimaan ennen kuin täällä on koulusoppailu vielä yleisempää, mitä se nyt on? Koulusoppailu tapahtuu nyt jonkun verran. Täytyy muistaa, että me olemme kuitenkin suurimmalta osin julkisen koulupuolen varassa, mikä on hyvä asia, että meillä ei tule tämmöisiä yksityiskouluja vielä. Ja mä en usko, että tuleekaan. Että nämä pienet muutokset, mitä nyt on tullut, ja mun mielestä varmaan tähän kännykän käyttöönkin, sosiaalisen median käyttöön, niin siihen on tulossa varmaan muutoksia, niin mä luulen, että me selvitään tästä. Mutta onko tästä enää pitkä matka slummiutumiseen? Tietyillä alueilla isoissa kaupungeissa sitä on jo tapahtunut ja sitä on tosi vaikea sitten muuttaa. Se vaatii todella isoa tämmöistä kaupunkipolitiikkaa, asuntopolitiikkaa ja muuta toimintaa. Ja sitten se vaatii ihan merkittäviä resurssointeja sitten niihin yksiköihin. Et mä väitän, että mistä tahansa yksiköstä voidaan saada huippuyksikkö, jos siellä tehdään tiettyjä asioita niin kuin oikein. Mäkin väitän näin. Joo. Mäkin väitän, että jos sut heitettäisiin sinne jonnekin ongelmakouluun, niin sä saisit sen homman kuntoon muutamassa vuodessa. Ehkä sanoisin näin, että välttämättä ei. Että mä oon sen verran vanha mies jo, että mä en tiedä jaksasinko mä sitten enää sitä kulutusta. Että sen takia ehkä voi olla, että en ehkä saisi enää. Että kokemusta on kyllä, mutta jaksasko, niin se on nimittäin kivinen tie. Että siihen pitää olla hyvät tekijät ja sitten yksin ei pärjää, että en ole sateentekijä eikä kenestäkään myös sateentekijäksi. Ilman esimerkiksi huippuhyvää henkilökuntaa, niin mä en olisi pystynyt tätä tekemään. Että se olisi jäänyt tekemättä. Että meillä oli silloin on edelleenkin semmoinen henkilökunta, että ne näkee sen tarpeen ja me teemme sen yhdessä. Niin ilman sitä henkilökuntaa, niin mä en koskaan pääsisi siihen tulokseen. Miten sä näet sitten Suomen mahdollisuuden tämän
tämän asian ympärillä, että mikä on ylipäätään opetushallitus, kuka nämä isot linjanvedot tekee, kuka niitä kriisikouluja pystyy auttamaan tai yrittää auttaa. Joo. Yhtä asiaa mä harmittelen, että me tajuttiin silloin, kun esimerkiksi alettiin puhua näistä informaatioteknologian asioista tai tuli näitä avoimia oppimisympäristöjä, tuli tätä inkluusiota, kaikkea näitä, niin me oltiin aika hiljaa, siis jotka oli ollut pitkiä, siis tehnyt jo 10 vuosia töitä, niin me oltiin aika hiljaa, tämmöisiä kilttejä hallintoalamaisia. Me olisi pitänyt silloin pitää enemmän meteliä. Toki sanon sen, ja en tiedä onko se kovin fiksua, mutta kaikkia uudistuksia me emme ottaneet esimerkiksi yksikössäni käyttöön. Vaan kun me tiesimme, että tietty luokkamuotoisuus, tietyt pienryhmät on välttämättömiä ja pakollisia, me pidimme niistä kiinni. Ja mä väitän, että niillä toimilla ei muutettu avoimia oppimisympäristöjä. Erityisen vaativia nuoria, ne opettiin pienemmissä ryhmissä, niitä oli parempi siellä olla. Ne oppi myöskin paremmin. Niillä oli tietyt edellytykset siis omassa pienessä ryhmässään oppia. Ja kun se on ymmärretty silloin, niin me ehkä säästyimme aika pahalta, niin monelta pahalta asialta. Mutta se, mitä sä kysyit, että miten opetuslaitos ja muut, niin siellä olisi reformin paikka. Että jos ei kuunnella kenttää tai kokeneita, vaan viedään ideologisesti jotakin asioita eteenpäin. Kuvitellaan, että joku tulevaisuustyöryhmä, jolla on tietty näky, mutta ei mitään ymmärrystä koulusta, koulutuksesta, kasvatuksesta, niin niiden näkemysten mukaan lähdetään viemään koulua, niin silloin voi olla tasan tarkkaan varma, että mennään niin kuin metsään ja pahasti. Niin kuin nyt on meidän yhteiskunnassa, me valitettavasti käy. Mä tein ton verran kuitenkin tähänkin jaksoon pohjatyötä, niin siellähän opetushallituksen pääjohtajan valinta torppasi ensin nykyisen valinta. Mitä siellä sanotaan? Siellä sanotaan, että opetushallituksen pääjohtajan valinta pysähtyi viikko sitten. Oikeuskansleri Pöysti ei vakuuttunut Saramon valtiosihteerin nimitysperusteista. Niin, onko tämäkin sitten pelkkä vaan niinku poliitikkojen hillotolppa vai, niinku, vai onko tämä niinku fake news, että Minna Kelhällä on taitoa sitten kuitenkin tähän pestiin vai kumpi on väärässä, Kelhä vai Pöysti? Miksi Pöysti on ollut tätä mieltä, että Kelhällä ei riitä, mutta kuitenkin riitti? Joo, itse asiassa tämä on hyvä esimerkki tämmöisestä poliittisesta nimityksestä. Siellä oman puolueen ministeri voi esittää näin, ja se on ollut siis en voi syyttää yhtä puoluetta, kun sen on varmasti tehnyt tässä ajassa kaikki. No, aivan varmasti. Ja se on ollut niin kuin maan tapa. Ja jos on koulutuspolitiikkaa, niin sillä opetushallituksen pääjohtajalla on tietty rooli. Onko se näkyvä vai näkymätön, se on sitten omansa. Mutta että tässä ehkä saattaisi olla semmoisen tutkiskelun ja ravistelun paikka, että siellä olisi sitten ehkä sellaisia toimijoita, joilla olisi sitten niin kuin, näkyä ja linjaa, mutta siis opetushallitus on kuitenkin päällikkövirasto, jolla on niin kuin toimeenpanovaltaa. Ministeriö on täysin poliittisesti niin kuin ohjattu, jossa on sitten virkakoneisto, ja ministerillä on hirvittävän paljon valtaa ohjata ja suunnata toimintoja. Ja 4 vuoden, siis noin päällisin puolin 4 vuoden välein, kun hallitusohjelma laaditaan, niin se vaikuttaa sitten koulutuspolitiikkaan, mutta ja kun koulutuspolitiikkaa kuitenkin suuntaa meidän toimintaamme, niin sen pitäisi perustua tämmöiselle asiantuntijuudelle ja niin kuin vahvalle näytölle, tutkimusnäytölle. Että tiedolla johtaminen, jos jossakin, niin koulumaailmassa se pitäisi niin kuin olla niin kuin fakta. Ja sitten siellä tämmöiselle tietylle politikoinnille on ehkä vähemmän niin kuin ehkä tilaa. Me tiedämme, voin sanoa, mä olin Norssissa ohjaavana lehtona hetken aikaa, niin koulun, siis tuntirakenteessa on tietyt perusedellytykset. Jos ei ne toteudu, niin se tunti useimmiten menee metsään. Sitten me tiedetään, että tietyt rakenteet kun toteutuu, niin opettaja pääsee erittäin hyvään lopputulokseen. Ja siltä huolimatta meidän täytyy niin kuin luottaa siihen opettajan niin kuin tietynlaiseen autonomiaan siellä luokassa. Yksi malli, joka opettajalla on, se voi tuottaa todella hyvän tuloksen.
Ja jos se opettaja on sinut jonkun toisen mallin kanssa, niin se voi tuottaa myös erittävän tuloksen. Keskeisempi on se, että nämä tietyt ryhmähallintaan liittyvät asiat, ne on universaaleja ja ne pitäisi olla niin kaikilla hallussa. Sitten miten opetetaan, miten viedään sitä asiaa eteenpäin, niin se on didaktiikka ja siinä on erilaisia niin kuin polkuja. Koulutuspolitiikka ei saisi tulla niin kuin tähän väliin, koska jos me aletaan puuttua siihen toimintaan, mikä liittyy ihan perustavaan laatuun olevaan niin kuin koulupidollisiin asioihin, niin sitten me ollaan niin kuin huonosti. Näin Suomessa valitettavasti tapahtui. Me puutuimme asioihin politiikan kautta, jotka ei olisi pitänyt niin kuin tehdä. Uskalsit sanoa, että te ette ottanut kaikkia hullutuksia käyttöön ja se on varmaan Suomessa monella eri, sitä huomaa Suomessa monessa eri paikassa, että me niin kuin mennään vähän liikaakin sääntöjä ja byrokratian mukaan ja unohdetaan sellainen maalaisjärki joissain asioissa, missä asiat olisi ehkä vähän parempi tehdä silleen vaan niin kuin järkevästi. Mutta mennään tästä vielä opettajamaailmaan, koulumaailmaan sen verran, että Suomessa oli keskustelu, että jopa pörssiyhtiöiden johtoon tarvitsisi saada puolet naisia, niin tällä hetkellä taitaa olla koulussa aika paljon enemmän naisopettajia kuin miesopettajia, niin olisiko tässä semmoinen paikka, missä tarvittaisiin ehkä mieskiintiöä? Joo, kyllä mä näkisin niin, että ja mä väitän, että suurin osa opettajista on tätä samaa mieltä, että työyhteisöt vaativat, siis tarvisi olla molempaa sukupuolta siellä paikalla. Ja tämä on erittäin sensitiivinen asia nyt, mistä me puhutaan tästä koska meillä on myöskin näitä sukupuoli mies, nais, tyttö, poika-asioitakin aina välillä yritetään sekoittaa tässä yhteiskunnassa, että saako sanoa ja mistä voidaan puhua. Mutta että mikä tahansa työyhteisö, varsinkin koulumaailmassa, jossa on lapsia, jossa on paljon yksinhuoltajuutta ja on paljon sellaista, että ei ole tiettyjä mallia olemassa, niin se pitäisi olla edelleenkin niin, että vaikka käsityöoppiaineena on yhtenäinen, niin siinäkin me teimme ison virheen, että esimerkiksi kun nyt oli muutama viikko sitten oli tässä, että käsityötä ei enää valita. No ei tietenkään valita, kun siellä tehdään sellaisia töitä ja sellaisia aiheita, että ne ei kiinnosta ja sitten ei anneta niin kuin erikoista. Meillä esimerkiksi käsityöoppiaineessa käydään niin, että 7 luokalla on kaikkia käsityön oppiaineosia ja sen jälkeen saa valinnaisissa valita tekninen työ, sitten pehmeät aineet, voi olla puumetalli ja niin poispäin. Ne on erittäin suosittuja kädentaitoja ja hyvin suosittuja siis niin kuin kummankin puolin. Ja siitä huolimatta me toteutamme opetusnaaman perusteita samalla tavalla. Ja jos mulla ei olisi, niin kuin esimerkiksi meillä ei ole sekaryhmiä liikunnassa, meillä on tyttöjen ja poikien liikuntaryhmät, joissa voidaan toteuttaa samaa opetusnaaman perustetta, mutta eri painotuksin. Ja meillä esimerkiksi liikunta on todella suosittu aine. Ja mä en pidä hirveästi siitä, että meidän pitäisi niin kuin kuvitella, että me olemme kaikki niin kuin samasta puusta tehtyä, kun emme me ole. Me painotamme eri asioita, me haluamme erilaisia asioita ja me voimme samassa opetusomalla tehdä vähän eri tavalla ja ottaa se painotuksi. Valinnaisia aineita on kuitenkin yläkoulussa 6 tuntia viikossa 8-9 luokalla. Osassa koulussa voi olla enemmänkin, mutta vähintään se pitäisi olla se 6 tuntia. Miksi me antaisi tätä? Miksi me myöntäisi sitä, mikä on itsestään selvä asia? Ja sitten alakouluissa kyllä se työyhteisö voi hyvin, kun siellä on kumpaakin sukupuolta olevia ammattilaisia töissä. Joo, tämmöisenä vähän villinä lapsena, niin kyllä mä tulin aika paljon paremmin toimeen miesopettajien kanssa, mitä naisopettajien kanssa. Nuori nainen ei välttämättä vielä oikein kauhean hyvin ymmärrä sitä nuoren pojan testomaailmaa. Itse asiassa mä voisin sanoa niin, että meillä on nuoria miehiä ja nuoria naisia, joilla on erittäin hyvä kyky saada oppilaskyyriä. Ja ehkä muistatkin, omasta en lähtenyt mainitsemaan nimiä, mutta silloinkin oli nuoria naisopettajia, jotka todella sai luokan järjestykseen. Ehkä ei ole kysymys, ja sitten meillä saattaa olla semmoinen 2-metrinen karpaasi, joka ei saa mitään. Niin kun, että se ei ole ehkä siitä kiinni, mutta enemmänkin siitä, että on kumpaakin sukupuolta olevia ihmisiä. Esimerkiksi niin kuin liikunnassa on tärkeää, että siellä on sekä mies- että naisliikunnan opettajia. Enkä tarkoita tällä sitä, että eikö
niin kuin mies voisi opettaa tyttöjen liikuntaryhmää ja taas toisinpäin. Tai enkä tarkoita tällä sitä, etteikö ole sekaryhmiä. Mutta tarkoitan tällä sitä, että siellä työyhteisö voi paremmin, kun siellä on kumpaakin sukupuolta olevia ihmisiä. Mä pidän hyvin haastavana liikunnan sekaryhmääkin, koska itse hyvin liikunnallisena lapsesta asti liikkuneena, niin siinä alkaa meneen tasoerot niin valtavaksi, varsinkin jossain yläasteella, että siellä alkaa olemaan 80-100-kiloisia jätkiä ja sitten siellä on 30-kiloisia tyttöjä, niin siinä puhutaan ihan erilaisesta fysiologiasta. Ei siinä mitään pesäpalloa enää niin kuin voida pelata samassa joukkueessa. Tai voidaan, mutta... Sä oot aivan oikeassa. Ja pesäpalloa meillä pelataan aika paljon sekaryhmissä. Joo, onnistuu. Se onnistuu ihan hyvin. En mä sano sitä, mutta kun mennään esimerkiksi jalkapalloon tai muihin, niin sitten se fyysisyys tulee. Siellä alkaa tulla, että ei haluta pelata. Aletaan välttää liikuntaa, hävitään pois tai niille tunneille ja mennä. Eli tavallaan ne on niin erilaisia. Ja sitten se motivaatiorakenne kilpailla muuta. Sekin oli meille suomalaisessa yhteiskunnassa, kun opetettiin kaikki kilvottelu. Niin en pitänyt sitä kovin järkevänä, että ei ole mitään käsitystä itsestä omista taidoista, tai ei ole myöskään käsitystä siitä, miten voisi kehittää niitä. Niin se oli pitkän aikaa meille tämmöinen johtotähti, ja pidän sitä todella huonona. Mutta sukupuolia täytyy, siis kumpaankin, sekä naisia että miehiä opettajina, se on ihan niin kuin hyvä asia. Ja voi sanoa, että sekin on onni ollut meillä, että esimerkiksi yksikössä, jossa olet ollut oppilainen, niin siellä oli aika tasaisesti mies- ja naisopettajia oli ja voitiin tehdä yhdessä. Ja siinä myöskin voidaan siis ryhmitelläkin ryhmiä joskus, jos on tarve, niin sekin voidaan toimia siinä eri tavalla. Se on juuri näin, että urheilukilpaileminen koulussa, niin se on, ja ylipäätään kilpaileminen, se opettaa voittamista, mutta eritoten sitä häviämistä. Erityisen tärkeä ominaisuus. Juuri näin. Se ei ole kauhean hyvä juttu elämässä, jos sä oot vaan voittanut omassa mielessä. Se sulla on ikää 20 vuotta. Se on paljon mukavampi opetella häviään siellä ihan nuoresta pitäen. Se itse asiassa se on yksi oppimisprosessin osa, että oppii sietään pettymyksiä. Ja niin kuin sanottu, vanha totuus on se, että jokaisen vanhemman tehtävä on tuottaa omalle lapsille pettymyksiä, että kaikki ei voi saada. Ja sitä kautta sitten kasvetaan tämmöiseen terveeseen aikuisuuteen. Mun poika on lukiossa ja siellä on, mä mututuntumalta väittäisin, sä tiedät varmaan paremmin, että siellä on paljon enemmän tyttöjä kuin poikia. Ja suunta on yliopistossa ilmeisesti samankaltainen, niin mistä tämä johtuu ja onko Suomen koulumaailma tehty tällä hetkellä enemmän tyttöjä suosivaksi? Tässä hetkessä ehkä ei. Yhdessä vaiheessa se, että ne teoreettisten aineiden osalta tytöt on tunnollisempia, suorittaa perusteellisemmin työtä, mutta tämä kännykkä on tasoittanut kovasti tätä, että se meidän siis ahdistuneiden määrä on niin kuin lisääntynyt suomalaisessa koulussa sen kännykän lisääntymisen myötä. Mitä enemmän käytät kännykkää, niin sen suurempi riski on erilaisille mielenhäiriöille, ahdistuneisuudelle, vertaillaan itseä suhteessa muihin ja kaikkea tällaista. Se, että ylipäänsä koulun kiinnostus on vähentynyt, niin siitä mä olisin niin kuin enemmän huolissani. Ja sen takia kysyit, että minkä takia tyttöjä enemmän lukiossa. Se ei automaattisesti niin kuin isossa mittakaavassa mene niin, että siinä on alueellista vaihtelua. Mutta tyttöjä hakeutuu tällä hetkellä kuitenkin enemmän lukiokoulutukseen, sitä kautta myöskin yliopisto- ja korkeakouluopintoihin. Siinä saattaa tulla sitten semmoinen pieni viive, että pojat herää joskus vähän myöhemmin ja ne alkaa hakeutua sitten esimerkiksi vaikka yläkoulun viimeisellä luokilla tai sitten toisen asteen alkuvaiheessa, niin ne alkaa hakeutua sitten eri tavalla ja aletaan herätä sitten siihen, että tässä pitäisikin tehdä asioita. Mä oon sitä mieltä, että meidän pitäisi sitä vaatimustasoa niin kuin lisätä, jolloin se jokaisen sekä tytön että pojan se kynnys mennä esimerkiksi lukiokoulutukseen toiselle asteelle, niin madaltuisi, että uskalletaan mennä. Keskeisempi kuitenkin, mä ajattelen, niin peruskoulun rehtorina on se, että meidän ohjausjärjestelmä toimisi niin, että jokainen nuori löytäisi heti sen
toisen asteen opiskelupaikan niin, että ei tulisi virhevalintoja. Ja sen takia se ohjausprosessi pitäisi saada sellaiseksi, että jokainen nuori kävisi lukiossa, jokainen nuori kävisi tietyllä ammattikoulun toisen asteen linjoilla niin kuin näkemässä sitä, että hän olisi vakuuttunut siitä, että se on hänen oikea alansa. Että se ohjausprosessi täytyy saada kuntoon. 90% katselijoista ei ole vielä tilannut kanavaa. Please, tee nopeasti se tosta. Mikäs tämmöinen juttu sitten on, että mä törmäsin lehtileikkeeseen, missä oli, että hyvin pieni osa syö kouluruokansa nykyään aina koulussa. Joo. Eihän, kun mä olin koulussa, niin kyllä kaikki söi. Joo, se maistuu. Ja itse asiassa vaikka se ei ollut maistuvaakaan, niin kaikki kävi ruokalassa ja se oli pakollista. Edelleenkin se on meillä, niin kuin siis monessa koulussa se on pakollista. Osassa sinne sitä ei valvota tai siinä ei ole niin kuin toimintoja. Meillä mennään ryhmittäin sinne vielä ja siinä on semmoinen mahdollisuus, että oppilas edes hakee vaikka siitä salaattia, leipää, nestettä, muuta. Mutta kai se lähtökohta olisi se, että se kouluateria, joka on kuitenkin tietty keskeinen osa sitä päivän ravintoa, niin se olisi ravitsevaa ja hyvää ja terveellistä. Sen ei tarvitse olla kurmeeta, mutta sen pitäisi olla semmoista mielestäni semmoista perusruokaa. Lihapullia ja perunamuusia ja makaronilaatikkoa ja vaikka spagettia joskus ja sitten nuoret tykkää kalapuikoista. Ihan tämmöistä niin kuin perusruokaa. Kaikki erittäin hyviä ruokia, mitä luettelit, mistä tykkäsit koulussa. Kaikki erittäin hyviä perusruokia ja ne on aika maistuviakin sitten vielä, että täyttäviä ja energiapitoisia ja pidettyjä ruokia. Ja mä ajattelen niin, että jotain on ehkä mennyt tässä vähän, aikojen alussa oli velliä ja muuta siis, että siis ihan kun mennään tästä nyt 100 vuotta, että se on muuttunut, ja se on leimallista myöskin, että Suomessa on tarvittu aina ilmainen kouluruoka. Ei ihan alkuvaiheessa, mutta että lähdetään katsoen koko ajan. No sitten kun tulee liikelaitokset muut, niin sieltä tulee sellaiset tulostavoitteet siellä, että sitten ehkä saadaan alkaa tinkiä sitä ruoan hinnasta. Mutta se kysymys ei ole ehkä siitä, vaan kysymys ehkä on semmoisesta toiminnallisesta kunnianhimosta. Että ne ruokalistat ja se osallisuus nuorten kanssa, eikä tarkoita sitä, että siellä pitäisi olla hampurilaisia pizzaa koko ajan. Se ei kuulu siis koulumaailmaan. Koululla on myöskin tämmöinen kasvatustehtävä siinä osassa, että opitaan syömään erilaisia ruokia, tämmöisiä perusruokia, mitä välttämättä kaikissa kodeissa ei enää ehkä edes tehdä. Niin tämä tehtävä on oltava, mutta jos tulee tämmöinen tulostavoite, että ruvetaan tinkiin siitä kouluruoan laadusta, tai sitten sinne tulee tämmöisiä tiettyjä ismejä, että pelkästään vaikka pelkästään kasvisruokaa, niin kuin joissakin kunnissa nyt on, että halutaan, tai tietyt poliittiset ryhmät haluaa, tai tietyt vaikuttajaryhmät haluaa, että pelkästään sitä, niin silloin voi olla, että alkaa mennäkin huonoon suuntaan. Ja tämä ei tarkoittanut sitä, että mä vastustaisin kasvisruokia, millä olisin pois se meistä. Siellä voi olla vaihtoehtoja, erilaisia ruokia voi olla. Mutta siihen pitäisi panostaa siihen ruokaan ja siten, että ne olisi sellaisia, mitkä maistus. Mun täytyy nostaa käsi pystyyn, että mäkin olin vokeviruksen purasema hetken aikaa ja jätin lihaa pois ruokavaliosta, minkä mä oon nyt ottanut takaisin. Kiitos, että ymmärsin ottaa takaisin, koska eihän tällä leveysasteella ihminen ole ikinä elänyt millään kasvisruoalla eikä tule ikinä elämään. Että, niin. Tai voi elää nyt tällä hetkellä, mutta sanotaan, että voi tulla kovemmakin ajat taas joskus ja liha kuuluu meidän ruokavalioon aina kuulunut ja tulee kuulumaan. Itse asiassa mä voisin sanoa näin, että varmaan me kaikki niin ollaan tiedostettu tämä globaali tilanne ja tietysti ehkä ainakin moni on ehkä jopa tietoisesti ja osa ehkä tiedostamattaankin vähentänyt ehkä lihan syöntiä. Ja se on meidän ruoka, tämä mitä me syödään arjessa, niin se on ehkä monipuolistunut myöskin, että ymmärretään paremmin. Aina on ymmärretty kasvisten merkitys Suomessa, niitä on syöty aina. Mutta ehkä esimerkiksi kalan tai vaalean lihan kun määrä on lisääntynyt meillä ruokavaliossa. Mutta se ei voi olla esimerkiksi koko ajan kouluruoassa, niin se ei voi olla aina kanaa tai vaan tiettyjä ruokia, vaan se pitäisi olla monipuolisesti suomalaista perusruokaa,
mikä olisi ravitsevaa ja sitä saisi riittävästi. Sama hengenveto voi sanoa, että ollaan me huolissaan myöskin siitä, että yhä suurempi osa nuorista ei syö aamulla enää mitään. Eli tavallaan semmoinen arjen ruokaympyrä on hävinnyt meiltä. Sitä ei myöskään vaadita. Tulee kiire, nukutaan pitempään ja sitten on kiire koulu ja sitten otetaan jotain energiajuomia, jotka on kiellettyjä ja käytetään niitä, jotka on todella siis myöskin vaarallisia. Mutta että jos on liikelaitos, jos on tulostavoite ja se tinkii sieltä laadusta, niin kyllä se näkyy sitten siinä, että se ruoka välttämättä ei ole niin hyvää. Meillä Aamupalasta mun täytyy keskeyttää, niin. Siitä mä oon eri mieltä sun kanssa. No. Aamupala on luultavasti isoilta osin ehkä keloksin sun muiden. Mä oon itse vetänyt semmosia sokerihuurettuja muroja aamulla maidolla alas ja eihän sitä huonompaa niin kuin elämäntapaa oikeastaan ole. Sä oot oikeassa. Mä oon ehkä ajatellut niin, että kun se 117-vuotias espanjalainen mummo nyt kuoli ja hän joka aamu söi, hän oli tiettyä jogurttia ja siihen myynti nyt lisääntyi siellä Espanjassa ja Hullulalla. Niin mä luulen, että hän oli ymmärtänyt sen, että tiettyä hapatettua ruokaa elimistö tarvii. Ja hän söi tämmöistä hapatettua jogurttia hapanta niin muutaman kerran päivässä. Ja se osaltaan sitten vaikutti siihen, että hänen elimistönsä ja suonsuotuselimistö oli kovin hyvässä kunnossa. Et toki hän oli muitakin, hän oli kasviksia ja kaikkea muuta siellä. Niin en söisi sokerihuuduttuja muroja siellä, mutta jos siellä olisi vähän jogurttia ja jotakin sellaista, ehkä vihannesta ja muuta, joka olisi tämmöistä pitkäkestoista. Ja suomalainen ehkä puurokin menee aika hyvin. Silloin pitkiä hiilihydraatteja ja se on ruoansuotukselle tosi hyvä. Niin jos semmoiset me saataisiin sinne mukaan, niin mä väitän, että aika moni voisi paremmin. Niin kuin sekä fyysisesti että sitten myöskin toiminnallisesti sieltä aamusta alkaen. Kyllä joo, ja kouluruoka on ainakin mun aikana ollut sellaista, että se on ollut sitä hyvää ja monipuolista perusruokaa. Joku biohäkkeri kertoi joskus, että ehkä yleisin ongelma ihmisillä tänä päivänä on se, että me syödään liian usein. Että ehkä yksi terveellinen tapa olisi alkaa jättää jotain aterioita ihan kokonaan pois välistä, koska jos sun kroppa koko ajan käsittelee ruokaa, niin sitten se on pois jostain muualta. Kyllä, mutta mä en ole tämän asian ammattilainen. Joo, samalla tavalla mäkin olen asiantuntija, mutta tiedän sen, että varmaan syömme liikaa, koska me lihomme. Niin no sekin on toinen ja epäterveellisesti. Niin, kyllä just näin. Mitä nämä nuoret sitten, jos ne ei syö yläasteella, ei saa lähteä koulualueelta pois varmaankaan, ja jos ei siellä syödä mitään, niin ne on sitten koko päivän syömättä, vai vedetäänkö siellä sitten joku energiajuoma kanttiinista? Energiajuomat on kiellettyjä ja sitten saattaa olla, että on oma eväs. Sekä tietysti ei ole huono, jos on sellainen jotakin evästä, niin se on sitten hyvä. Mutta ehkä se jotenkin kertoo, kyllä mä kuitenkin kouluruokaa syön. Ja vaikka siellä on sitä porkkananappia vastaavaa tai muuta, joka ei ole ehkä niin mulle mieluisaa, niin kyllä se kuitenkin täyttää sen yhden keskeisen osan siitä energiasaannista päivisin. Eli tavallaan jotenkin meidän aika on kuitenkin ehkä sillä hyvä, että meillä on varaa jättää ilmainen ruoka syömättä. Tai että tehdään valintoja, ettei edes käydä siellä ruokasalissa. Siitä tietysti voi ajatella, että mistä se sitten kertoo, että ei semmoisista oloista on, että ei tullut mieleen mikään jättää sitä kouluateriaa, jonka sai ilmaiseksi, jonka joku muu oli tehnyt, niin jättää sen väliin. Niin ehkä tähän aikaan liittyy se, että meillä pitäisi olla kunnianhimo tekijöillä vähän korkeampi, mutta sitten myöskin ehkä kunnioitus siihen, että se ei ole itsestään selvää kaikkialla. Niin se olisi, kun sen komposaisi kiinni, niin mä väitän, että kouluruoka olisi niin kuin ateria olisi yksi keskeinen osa sitä hyvää koulupäivää. Joo, kyllä isossa kuvassa tässä varmaan näkyy se, että kovat ajat teettää heikkoja miehiä ja niin. Heikot miehet aiheuttaa sitten taas kovia aikoja. Joo, siinä on tietty. Joo, ja kovat miehet aiheuttaa sitten taas helppoja aikoja hetkeksi aikaa. Kyllä. Näin. Joo, on erikoista kyllä. Jotenkin ajattelee itse sitä ala-aste- yläasteaikaa, niin ei olisi käynyt ikinä mielessäkään jättää menemättä sinne kouluruokailuun. Se on hyvin ikävää, että siellä alkaa tämmöinen tapa yleistymään.
lukiossa kävin kyllä sitten jo kebappia syömässä, kun sai poistua alueelta. Hyvä, lukio on vähän ehkä jo eri sitten. No, Vähän eri tavalla aikuisuutta ja omaa rajaa siellä. Juuri näin, juuri näin. Lähdetään vähän tonne sun politiikkapuolelle. Mä yhdistän siihen sun politiikkaan sen, että sä oot avannut TikTok-tili. Joo, no kyllä, se on totta, joo. Jota tavallaan myöskin vastustan lapsilta. Ja mä en ihan sitä itse hallitse. Mulla ei ole se omassa välineessä, vaan se on sitten siten, että mä oon ajatellut niin, että kuitenkin sitä nuoret käyttää aika paljon sitä välinettä. Ja mun mielestä se on niin väärin, niin mä yritän viedä sinne ehkä semmoista sisältöä tosi harvakseltaan, mutta et yrittäisi viedä semmoista sisältöä, missä he alkaisivat itse miettiä sen, esimerkiksi sen käytön vähentämistä niin kauan, kun ehkä saisimme sen sitten yhteiskunnassa kokonaan ehkä kiellettyä tietyn ikäisiltä. Että kyllä mä oon aidosti huolissani, varsinkin nyt ihan viime päivinä, kun tuli näitä tietoja näistä, että siellä värvätään nuoria myyntitoimintaan ja värvätään nuoria asiakkaiksi ja kaikkea tämmöistä. Ja Helsingissä 10-vuotiaat käyttää jo aineita, niin jostain asiasta voi olla aidosti aika huolissaan, että saadaan nuoria sinne mukaan ja sitten myyntitoiminta tapahtuu siellä. Niin. TikTok on siis minun välineeni, mutta mä yritän käyttää sitä myrkkyä nyt sitä vastaan, että mä saisin sen myöskin sit vähenemään sen käytön. Joo, toi pimeä internetti, se on sitten se yksi ääripää, mikä siellä on, mutta mä itse poistin sosiaaliset mediat puhelimesta Xää lukuun ottamatta yli vuosi sitten ja en aio ikinä asentaa takaisin, että mä oon huomannut, että se paransi mun elämänlaatua todella huomattavasti ja samoin mä oon jättänyt puhelimen kotiin aina kun mä lähden koiran kanssa lenkille, se on sama juttu, koska mulla on se ADHD-spektrin yläpää, niin jos mä rupean selailemaan niitä shorttivideoita, niin mulla saattaa mennä siinä vaikka 3 tuntia. Ja lisäksi TikTok on kiinalaisten vakoiluväline, kuka muuta väittää, niin ei ymmärrä ja se syöttää niin kuin kaikki muutkin reelsit, Facebookin reelsit, niin se käy sun tunneskaaloja ylhäältä alhaalta, pelottelee, taas tulee jotain kivaa välillä ja sitten lyödään mainosväliin, että sä ostat jotain. Kyllä. Ja sua koitetaan koukuttaa siihen. Se on ihan täysin niin kuin uhkapeli riippuvuuteen verrattava tai mihin vaan riippuvuuteen verrattava koukuttava tuote. Ja lisäksi eihän kiinalaiset edes, kun niillä on tämä TikTok tänne Eurooppaan, mikä syöttää sitä vuoristorataa kaikille, niin eihän kiinalaisille itselleen sellaista tule. Niillä on oma applikaatio, missä näytetään pelkästään vaan niin kuin fysiikkaa tai jotain tavoiteltavia juttuja. Tai hyvin kauniita esteettisiä asioita tai muuta, että se on eri tavalla joo. Ja nyt me puhuttiin äsken aikuisten toiminnasta. Joo. Et sitten kun tämä viedään lasten maailmaan, jossa se kyky rajoittaa omaa toimintaansa tai kontrolli on niin kuin vielä pienempi, niin mitä se sitten tekee siellä, niin sitä voi vain niin kysyä. Että on erikoista, että me tajutaan tämä nyt vasta. Juuri näin. Että se varmasti jokainen aikuinenkin huomaa sen, kuinka ne niin kuin koukuttuu Kyllä. sinne. Joka ikinen meistä. Niin, ja samaa sitten me tuupataan lapsille ja Piilaaksossa, ketkä näitä on aikoinaan suunnitellut, niin eihän ne ole omille lapsillensa. Niillä on hyvinkin tarkat rajat ollut niin kuin ihan sieltä yli 10 vuoden, 20 vuoden takaa, ettei heidän lapset käytä käytännössä ollenkaan niin kuin kännykkää tai mitään tabletteja. Että se on niin kuin rajattu jokin puoleen tuntiin päivässä maksimissaan. Kyllä. Itse asiassa mä luulen, että tämä asia, mistä nyt juuri puhut, niin tämä tulee olemaan sellainen asia, mikä tulee erottaa menestyjät niistä, jotka tulee olemaan sitten niin kuin toisella tasolla. Ja tulee olemaan vaativampaa se oma arki. Eli ne vanhemmat, ne perheet, jotka suojelee lapsen kasvua ja kehitystä tiettyyn ikään asti ja mahdollistaa lapsille terveen kasvun ja kehityksen, niin niiden lasten elämä on helpompi kuin niiden, jotka sitten on tämän toisenlaisen maailman ympärillä. Ja sitten tätä kautta voin sanoa, että arvelen niin, että ne yhteiskunnat, jotka tiedostaa tämän niin kuin yhteiskuntina, viittaan nyt esimerkiksi Norjan regulaation, Tanskan, Australiankin tai Kiinan regulaation, niin ne suojelee koko kansakunnan niin kuin semmoista pääomaa, mikä liittyy tähän nuorten kasvuun ja kehitykseen ja tulevan sukupolven niin kuin semmoiseen, että he ottaa haltuun taas niin kuin uusia tehtäviä ja pystyy menestymään, niin
tässä puhutaan myöskin kansakuntien menestymisestä. Varmasti. Ja meillä ei ole ollut talouskasvua 10 vuoteen. Meillä on niin, ja samaan aikaan ne PISA-tulokset laskee, että jotain muutoksia meidän tarvitsisi tehdä ja kiireesti. Kyllä. Ja varmasti nämä on niitä asioita, mitkä on mennyt pieleen. Aika monelta osin me ollaan sivuttu niitä asioita, mistä tarvittaisiin niin kuin muutos, mistä tarvittaisiin toiminnalle muutos, jotta me saataisiin tämä, ehkä talouskasvu tulee sitten sitä muuta, että se on tulevien sukupolvien varassa, mutta että me varmaan viitataan semmoisiin asioihin tässä, minkä takia meillä ei talouskasvu ole, niin meillä ei ole ollut rohkeutta tehdä tiettyjä vaativia päätöksiä. Ja tällä hetkellä moni niistä päätöksistä, mitä on nyt tehty, niin varmaan enemmistö ihmisistä on kuitenkin sitä mieltä, että ne on ollut huonoja. Ja mä väittäisin, että niin kuin koulutuspolitiikassa, niin missään muussakaan politiikan osassa, niin semmoinen repiminen ja niin kuin vastakkainasettelu, niin se ei tuota hyvää tulosta. Ja mun mielestä minkään niin kuin ryhmän, oli sitten mitä tahansa mieltä, niin ei kannattaisi lähteä niin kuin repimään tai riitelemään asioista, vaan tämmöinen pieni kansakunta tarvitsee aika lailla yhtenäisyyttä ja myöskin semmoista ennakoitavuutta. On se sitten lainsäädännön reguloinnin, minkä tahansa asian suhteen, niin meillä pitäisi olla aika lailla niin kuin yhteinen tavoiteasetanta. Ei voi olla niin, että 4 vuoden välein talouspolitiikka muuttuu ihan hirveästi. Jos ei se nyt 16 vuoteen ole kasvanut, niin me tarvittaisiin 16 seuraavaa vuotta niin kuin ripeätä kasvua ja oikeita toimia. Ja jos me joudutaan keskustelemaan joka 4 vuosi menetelmistä, että miten siihen päästään, niin ei me tulla pääseen sieltä sitten eteenpäin. Joo. Meillä on näiden kännyköiden TikTokin varmasti saattelemana paljon lisääntyy se nuorten yksinäisyys ja syrjäytyneisyys sitä kautta. Ja mä oon koettanut tässä aina välillä miettiä, että millä tavalla nuoria saisi nykypäivänä yhteen ja kokoontuun. Että niillä on nykyään jotain mopomiittejä ja automiittejä, mitkä ne tuolla somessansa saa aikaa ja tämmöisiä, mitkä on niinku sellaisia, mitä ei ole ennen ollut, mutta mä en ole keksinyt mitään, millä niitä saisi. Ennen vanhaa ryypättiin ja nykyään onneksi ei enää sitä harrasteta niin paljon, mutta jotenkin nämä lapset ja nuoret tarvitsisi saada kokoontumaan omien kupliensa ulkopuolella. Ei ole enää joukkueen liikuntaakaan. Täälläkin Vammalassa ollaan jo, Sastamalassa ollaan jo monen joukkueen kohdalla niin kuin on pulaa, että saadaanko joukkue pyörimään. Sen sanoisin kuitenkin, että tosi paljon meillä on, niin kuin tämmöisillä alueilla, puhutaan Sastamalasta tai totta kai isommissakin kaupungeissa on harrastustoimintaa tosi paljon, jossa vielä on niin kuin vapaaehtoistoimijoita mukana. Meillä on, siis kun olen seurannut perheitä, niin tosi paljon salibändiä, ringetteä, jääkiekkoa, erilaisia joukkuelajeja ja jalkapalloa pelataan, johon ihan merkittävä määrä nuoria vielä niin kuin pääsee mukaan. Vanhemmat näkee merkittävästi vaivaa, mutta ei kaikkien osalta. Meillähän on tämmöinen takuu, tämmöinen harrastustakuu. Sitä voidaan olla montaa mieltä. Kaikki ei myöskään tarvitse niin kuin semmoista valtavaa ylimääräistä sosiaalista aktiivisuutta. Joku viihtyy omissa oloissansa ja se on persoonallisuuden piirre, joka myöskin pitää hyväksyä, että jollekin nuorelle tulevalle aikuiselle se voi olla hirvitys, että hänet vietäisi johonkin salibändi tai ringettä tai jääkkotreeniin. Mutta se olisi keskeistä, että olisi riittävästi sosiaalisia suhteita ja muutamakin sosiaalinen suhde, kaverisuhde, niin auttaa, siis riittää siihen, että hän kasvaa ihan täydelliseksi terveelliseksi aikuiseksi. Tämä on tavallaan mun mielestä niin kuin vastakkainasettelu on vaarallista, mutta se, että kaikilla olisi joku, jos ei ole sitten ihan semmoinen kirjolla oleva ihminen, että on autismikirjo ja viihtyy täysin yksinään, mutta hekin tarvitsevat sosiaalisen kanssakäymisen niin kuin suhteita, välineitä, että he oppivat tulemaan toimeen sitten toisten kanssa. Ollaan äärirajoilla podcastissa ja otit autismin kirjon esiin, niin ootko kuullut, kun on maailmassa telepathy tapes on kauhean suosittu nyt englanniksi. Eli autisteilla, keillä ei ole oikein oman kehon tuntoon, niin niillä on käytössään telepatia. Ja se on aika lailla mun mielestä
lähes 100% todistettu, mutta tieteellinen näyttö puuttuu, mutta siis heillä on, on testattu monella eri tavalla ja näin näyttäisi olevan. Et autistisella kun aikuisella tai lapsella olisi kyky. Ne on suurin osa näistä lapsista, ketkä siinä sarjassa on, niin on niiltä puuttuu kokonaan oikeastaan oman kehon tunteminen ja niitä on useita niin kuin luultu käytännössä niin kuin vaikeasti kehitysvammaisiksi, koska kaikki testit, mitä heille on niin kuin tehty, niin vaatii sen, että pitää pystyä vaikka näyttämään vastaus. Mutta sitten kun näitä on opetettu niin kuin ensin kyllä ei vastauksilla, niin ne on jopa oppinut käyttämään semmoista yksinkertaista kirjoitustaulua. Ja sitten selviääkin, että siellä on savanttiaivot takana ja että niillä on telepatia käytössä esimerkiksi omiin vanhempiinsa. Tämä on aika hurjaa. Tuo on aika hurjaa, että kun en ole ihan omalla tontillani tässä nyt, niin tuohon pitää perehtyä, että sä saat antaa mulle linkit nyt tässä, että mun täytyy vähän tässä viikonlopun aikana vähän perehtyä tähän kokonaisuuteen. Joo, mä luulen, että Suomestakin löytyy aika monta tämmöistä lasta, ketkä on ehkä väärin ymmärrettyjä, että siinä oli aika monta siinä sarjassa, ketkä oli 11, 12, 13-vuotiaana vasta niin kuin päässyt sen taulun käytön pariin jonkun ohjaajan kautta ja sitten vasta vanhemmillekin on selvinnyt, että kun ne on puhunut sille kuin kehitysvammaiselle, että otatko leipää ja kaveri on koko aika ymmärtänyt kaiken ja paljon enemmän vielä mitä niiden vanhemmat, että on ollut matemaattisesti esimerkiksi todella lahjakkaita ja sitä rataa. Tästä voisi sanoa sen, että meidän ymmärrys lisääntyy vasta sitten kun me opitaan niin kuin ehkä virheiden kautta. Ja voin sanoa esimerkiksi, että Touretteen lapset muutama 10 vuotta sitten oli täysin väärin ymmärrettyjä. Tai esimerkiksi jos annan esimerkiksi vaikka vasenkätisyydestä, niin yritettiin opettaa pois sieltä. Että tavallaan tässäkin asiassa tämmöinen tutkiminen ja positiivinen utelias mieli niin voi olla aika hyvä asia. Ja sen takia ajattelen, että tätä voisi olla ihan mielenkiintoista vähän selvittää. Kyllä. Joo, mä yritin Facebookissa päästä autistien vanhemmat ryhmään tämän asian tiimoilta, että mä haluaisin etsiä sellaisen vanhemman käsiini, ketä ehkä epäilee, että hänen lapsella on tämä telepatia, koska varmasti Suomestakin näitä löytyy, koska niitä löytyy maailmalta ilmeisesti pilvin pimeä, mutta mua ei hyväksytty sinne ryhmään, kun mä olin rehellinen tässä. Olisi pitänyt valehdella, mutta mä ajattelin, että kun ei autistitkaan valehtele, niin en mäkään valehtele. Mutta kyllä sä vielä löydät sen. Toivottavasti tälläkin myyntipuheella. Mitäs Jari muuten? Mä pidän hyvin ihmeellisenä sitäkin, onko se siitä tietoinen, että Amerikan kongressissa on 2 vuotta käyty läpi sitä, että me ei olla täällä yksin. Siellä tulee kerta toisensa jälkeen korkeamman luottoluokituksen ihmisiä kertomaan, että meillä pyörii täällä tämmöisiä lentäviä lautasia sun muuta erikoista toimintaa. Ja se mua hämmentää tässä tosi paljon, että niin kuin isot mediat ei puutu tähän ollenkaan, että eikö se kiinnosta ihmisiä? Mä luulen, että se kiinnostaa varmaankin. Ja tässä asiassa ehkä mä oon tämmöinen Esko Valtaojalainen. Että niin kuin hän on tähtitieteen tämmöinen emeritusprofessori ja pystynyt niin kuin sanallistamaan ja ehkä tämmöisille maalikoille yksinkertaistaan tätä maailmankaikkeutta kokonaisuudessaan. Ja ehkä jos jonkun lukuvinkin antaisi tämmöiset niin kuin aika niin kuin ehkä nykyään perustasoisesta kirjasta, mutta esimerkiksi Valtojan kirja Kotona maailmankaikkeudessa aika hyvin avaa tätä, että mistä me olemme saaneet alkumme ja minne me ollaan ehkä menossa, että semmoinen niin kuin perusteos. Niin ehkä tämä ei ole ehkä ihan rehtorin keskeisellä toimialueella, mutta kun nyt tästä vähän mennään epämukavuusalueelle minun osaltani, niin voin sanoa sen, että tuskin meistä kukaan voi täysin sanoa, että ei olisi niin kuin maapallon ulkopuolista elämää. Mutta Esko Valtaja kuvasi mun mielestä sen aika hienosti. Hän sanoi, että se todennäköisyys sille, että me kohtaisimme niin kuin maapallon ulkoista elämää, niin on sama todennäköisyys, kun me laittaisimme Boeing 747 osiin ja laittaisimme sen isoon pussiin ja alkaisimme hölskyttää sitä pussia. Ja ne osat kaikki menisivät niin kuin sitten yksin. Ja sittenhän mä ajattelin mielessäni siinä kohdassa, että no, on ihan mahdotonta. Mutta jos sitä tekee vaikka 100 miljoonaa vuotta ja siten, että sekunnissa niitä kertoja tulee vaikka 10,
jossain kohtaa voi käydä niin, että se menee niin kuin eteenpäin. Ja sitten toinen asia, elämän syntyminen, kun mietitään, niin kuin, että mistä elämä on saanut alkunsa. Siellä on tämmöinen uskonnollinen aspekti, että on tämmöinen jumalallinen luominen, mutta sitten on esimerkiksi Big Bang-teoria. Ja sitten on se, että kun on tietyt olosuhteet, tietyt aminohapot, vesi, lämpö, olosuhteet kohtaan elämää alkaa syntyä. Ja kun yllätät nyt minut tällä keskustelulla, enkä ole tähän varautunut, niin ei meistä kukaan todennäköisesti voi kiistää sitä, etteikö niin kuin tällaista ulkoista tekijää voisi olla. Se tietysti sitten on, mikä on aika mielenkiintoista, että miksi vain sitten joillekin niin kuin tulee näitä tietoja, että miksi sitten tavallaan ei keskustorille New Yorkiin tai Pariisiin, niin miksei sitten tulla niin kuin näkyville. Niin se on tässä ehkä se niin kuin, mielenkiintoinen asia. Ja sen takia mä oon valtaajalainen tässä debatoinnissa, että mä en voi sitä kiistää, mutta että evidenssi on vähän heikko vielä. No, siitä evidenssistäkin voidaan olla montaa mieltä. Mä uskallan väittää, että jos tutkii aihetta yli 10 tuntia, niin mielipide ehkä muuttuu. Ja Eskon esimerkkikin on varmaan laskettu siinä mielessä, että mennään meidän fysiikan ymmärtämisen rajoissa ja me ei ymmärretä fysiikkaa vielä niin hyvin kuin me luullaan. Tai siellä voi olla pieniä virheitä ehkä. Ja itse asiassa sanoisin, että tiede kehittyy. Joo, mä oon samaa mieltä ja tietysti tiedekin on semmoinen erikoinen asia, että ne on tosiasioita, tieteen todistavia tosiasia siihen asti, kun joku asia todistetaan eri tavalla tai uusiksi, että maapallon litteisyys ja maapallon pallon ominaisuudet, niin on ollut tieteellisiä tosiasioita ennen kuin ne on todistettu toisiksi. Ja sen takia tässä asiassa tämmöinen utelias mieli tutkiva mieli on ihan terve. Avoin mieli kaikille ja ymmärrys kaikille ihmisille siitä, että me ei oikeastaan tiedetä mistään mitään, jos niin kuin aletaan sitä spektriä sieltä katsomaan. Että se on aika kaposta, mitä täällä maailman viisainkin ihminen tietää sitten loppuviimeksi tästä universumista. Mä olen sinun kanssa siis tästä asiasta niin täysin samaa mieltä. Ja jos vaalon alopituus on ihan isompi ja me näemme siitä todella pienen osan, niin ehkä tässä on jotakin muutakin, mitä me emme tajua tai ymmärrä. Kyllä, täällä varmasti on kaiken näköistä. Oli vielä joku, mihin halusin tarttua, mutta ajatus tippui. Niin, siitä piti sanoa, että ihminenhän on niin kuin tämän hetken tiedon mukaan vähintään 300 000 vuotta vanha homo sapiens. Mm-hmm. Ja me tiedetään vaan viimeiset 6000 vuotta. Tyyliin. Ja mä veikkaan, että sekin on väärää tietoa, että mä en usko, että näitä Gisan pyramidikopioita on tehnyt ihan tämä nykyihminen, mutta siitä me keskustellaan tässä ohjelmassa varmasti monen muun vieraan kanssa. Mua kiinnostaa tosi paljon sitten se ohjelma, missä sä saat vieraan sitten tästä sitten keskustelemaan, niin voit olla varma, että tulen kyllä seuraamaan sen podcastin kyllä tosi tarkkaan. Hyvä, toivottavasti moni muukin. Mulla on hyvä kaveri tulossa siitä kertomaan ja keskustelemaan. Siitä on pelkästään Gisan suuresta pyramidista on todella paljon niin kuin erikoisia asioita, mitä nykyihminen ei ole kyllä pystynyt 6000 vuotta sitten tekemään. Joo, ja voin sanoa, että tässä kohtaa ollaan sitten rehtorin toimintakentässä, ollaan sitten pikkasen heikoilla. Nyt ei olla vahvimmilla toimialueilla. Mennään takaisin sun vahvemmille alueille. Puhutaan hetken aikaa kotikaupunki Sastamalasta ja kunnallispolitiikasta. Mitä Sastamalalle kuuluu? Meille tehdään uimahallia. Mm-hmm. Onko Sastamala vetävä kohde nykypäivänä? Sillä on erikoinen tilanne, että meidän verotulot on ollut todella hyviä viimeisenä vuosina, poikkeuksellisen hyviä verrattuna verrokkikuntiin ja Pirkanmaalla. Meillä on taseen ylijäämää lähes 50 miljoonaa euroa. Ja meidän työllisyydenhoito, mikä nyt tuli kunnille, se ollaan saamassa aika hyvän niin kuin, tasoon. Sitten ollaan merkittävä määrä, joka joutuu toimenpiteisiin, on tyytymättömiä, mutta että se on oma tarinansa. Nyt meillä ei ole enää sosiaalipuolen ja terveydenhuollon palveluita, vaan ne on sitten siirtynyt sinne hyvinvointialueelle. Meillä on kouluverkko aika laaja, ja meillä tietysti sitten, kun meillä tehtiin tämä
kunta- ja palvelurakenneuudistus, missä tuli uusia, niin kuin liitettiin kuntia paljon toisiin, niin se tuottaa meille tiettyä vaativuutta, koska se uudistus oli 2 hallituskautta ja sitten se unohdettiin, niin ehkä se uudistus rakenteellisesti jäi myöskin toteutumatta. Että se jäi niin kuin kesken ja koko Suomen maastahan se olisi pitänyt viedä eteenpäin. Mutta Sastamalassa meidän etelästä pohjoisiin välimatka on 100 kilometriä ja on aika laaja niin kuntana. Meidän iso haaste on tulevaisuudessa se, että oppilasmäärä vähenee noin 38% tulevan 6 vuoden aikana. Tämä ongelma ei ole pelkästään Sastamalassa, vaan tämä on kaikkialla. Anna esimerkiksi, että tietyllä siellä Nokiaa, joka on siis kuitenkin ihan Tampereen kupeessa, niin sielläkin tietyt alueet niin kuin tyhjenee lapsista. Ja isommalta osin maahanmuuton varassa on Helsingin, Tampereen niin kuin väestönkasvu ja sieltä kautta sitten lasten niin kuin tuleminen kouluun. Eli me olemme monenlaisten niin kuin isojen murrosten edessä, mutta tällä hetkellä, ja sekin on poikkeuksesta, meille rakentuu tänne jopa niin kuin ihan kovarahan asuntoja ja kaavat lähtee eteenpäin ja ei tarvita tämmöistä tuettua asumista. Tämä siis tuettua niin kuin esimerkiksi vanhana ARA-rahoitteessa ja niin kohteita. Sosiaalisen rakentamisen kohteet meille rakentuu myöskin ja me olemme niin kuin ihan kohtuuhyvä toimija. Me olemme myöskin vastuukunta monessa asiassa, esimerkiksi niin kuin työllisyyden hoidossa, mahdollisessa tulevaisuuskaavoituksessa ja otamme tiettyjä tehtäviä kunnalta, koska kunnat todennäköisesti tulevan 10-20 vuoden aikana erikoistumaan. Ja tulemme näkemään myös aika paljon kuntaliitoksia tässä, koska osalla kunnista ei ole toiminnan edellytyksiä sitten enää. Eli se, minkä muut ovat jättäneet tekemättä, niin sen me olemme tehneet ja olemme valmiimpia niin kuin kuntakentässä ottamaan sitten niin kuin kovia iskuja vastaan. Meillä rakennetaan tuohon uimahallia ja kouluja kunnostetaan. Riittääkö ne rahat? No, tällä hetkellä esimerkiksi nämä kohteet on rakennettu ilman velkarahaa ja ollaan voitu lyhentää jopa lainoja. Eli jos taseen ylijäämä on yli 40 miljoonaa, niin tilanne on niiden puskureiden osalta varsin hyvä. Onko oikein esimerkkikunta? Me ole esimerkkikunta, mutta me olemme menestyneet. Meillä on myöskin semmoinen tilanne, että täältä ei juuri muuteta pois. Tällä hetkellä siis meidän muuttoliike on noin 700-800 ihmistä vuodessa. Ja tietysti kuolleisuus on vähän suurempi kuin syntyvyys. Syntyvyys on Suomessa tosi alhainen. Jos on 1,35 per synnyttävä äiti, niin se on todella vähän. Maahanmuuttajia taustaisilla se saattaa olla 7-8 lasta per niin kuin äiti, niin se on niin kuin merkittävä tekijä. Ja sen takia tähän syntyvyyteen meidän pitäisi niin kuin yhteiskuntana panostaa enemmän. Yksi kunta ei sitä voi ihan hirveästi tehdä, mutta sitten yhteiskunta voi siinä vaikuttaa paljon. Olisikohan se ollut Tanskassa tämä malli, missä veroprosentti laski sitä mukaan, kuinka paljon oli lapsia. Se oli mun mielestä mielenkiintoisen. No ainakin mä tiedän, että Unkarissa on niin, että oliko se niin, että jos synnyttää 4 lasta, niin saa elinikäisen verovapauden. No olisiko se ollut sitä Unkari? Joo. Mä arvelen, että Unkarissa oli ja siellä on tiettyjä verohyötyjä tulee sen suhteen. Unkarissa lähdetään siitä, että jos se äiti antaa tämmöisen panostuksen sitten niin kuin tavallaan uudelle elämälle, että 4 lasta syntyy, niin he katsoo sen niin kuin sille kansakunnalle niin merkittäväksi tekijäksi, että sen jälkeen äiti, joka joutuu myöskin sen isän kanssa huolehtimaan lapsista, niin he saavat verovapauden sitten. Toki Unkarissa on myöskin taitaa olla tasaverojärjestelmä, että se on vähän erilainen järjestelmä. Kyllä mä väitän, että meilläkin saattaisi olla tässä niin kuin ihan radikaalienkin niin kuin ideoiden paikka. Että minkä takia meillä on näin korkeat verot? Miksi? Kokoomuskin on ollut niin kuin päättävässä elimessä ja silti meillä verot vaan vuosi toisensa jälkeen kasvaa. No hyvinvointiyhteiskunta on sillä lailla erikoinen, että silloin kun hyvinvointiyhteiskuntaa suunniteltiin, niin maksimiprosenttina pidettiin noin 20. Joo, kyllä. Hyvinvointiyhteiskunnan semmoinen merkittävä haitta on se, että kun aletaan hyvinvointia rakentaa aluksi, niin se rakennetaan niillä edellytyksillä, mitä siellä on, sillä ylijäämällä. Jos yhteiskunta pystyy tuottamaan ylijäämää verotuksen ja muun kautta, ja se on ollut kohtuullista, niin
sillä on voitu pitää huolta sitten vähäosaisista ja ikäihmisistä ja tarjota ilmaista koulutusta. Mutta sitten kun hyvinvointiyhteiskunta menee eteenpäin ja kehittyy, niin sille ei tule loppua. Eli tulee uutta regulaatiota, tulee uutta lainsäädäntöä, tulee uusia helpotuksia. Ja unohdetaan se, että mikä on tämmöistä kestävää ja vakaata niin kehitystä. Ja sitten käy niin, että hyvinvointiyhteiskunnasta ei tule enää hyvinvointiyhteiskunta, vaan tulee pahoinvointiyhteiskunta. Unohdetaan yhden kansalaisen, sen yhden ihmisen velvollisuudet ja aletaan olla vain nautinnan ja etuuksien piirissä. Ja se tuottaa niin kuin merkittävät vaaratekijät. Ja meidän yhteiskunnassa ollaan siinä tilanteessa, että jokainen varmaan vähän niin kuin miettii, että onko tähän varaa, mutta ei haluaisi muuttaa mitään. Ja sen sitä muutosta pelätään ja sitten poliittisesti pelätään sitä, että pelätään sanoa se, koska sillä ei ehkä mennä sitten eteenpäin niin kuin poliittisesti. Ja sen takia valtarakenteet ei niin kuin muutu. Ja kyllä mä väitän, että tässä varmaan on semmoinen vaativa aika meille edessä, että se saattaa olla, että taas niin kuin parin vuoden päästä, kun on eduskuntavaalit, niin valta vaihtuu ja siitä voi olla taas niin kuin uudenlaiset niin kuin ajattelutavat ja muut. Ja se voi aiheuttaa tämmöistä niin kuin epätahtisuutta tässä. Täytyy toivoa, että ei olisin väärässä, mutta arvelen, että meidän yhteiskunta ei ole vielä niin huonossa tilassa, että semmoinen kansallinen konsensus niin kuin löytyisi näiden asioiden korjaamiseen. Ja mä luulen, että meidän täytyisi yhteiskunnassa myöskin laskea aika paljon sitä vaatimustasoa, niin kuin niitä tasoa, mihinkä me olemme tottuneet. Ja uskaltaisin väittää, että me tällä hetkellä, niin, jotka on elänyt esimerkiksi 20-30 vuotta, ovat nähneet kansakuntamme parhaat päivät siten, että se varallisuuden määrä on ollut ihan merkittävä noin parikymmentä vuotta sitten. Sitten me olemme jostain syystä pysähtyneet ja olemme tulleet arvoiksi tehdä mitään muutoksia, mitään sellaista, ja kuvitelleet, että jatkuvalla tämmöisellä, korona teki omansa sille, se oli oma ikävä asiansa, joka pahensi tätä tilannetta osaltaan. Mutta että nyt kun pitäisi tehdä tosi kovia päätöksiä, niin kansakunta ei ole siihen valmis ja sen takia tätä muutosta tullaan niin kuin, me itse aiheutamme kansakuntana sen, että siinä tämmöistä kestävää linjaa, jolla jouduttaisiin kestää vaikeita aikoja, että meidän lapsilla olisi niin paremmat oltavat, niin sitä ehkä ei tule hetken aikaa vielä tekemään. Mä pidän suurimpana demokratian uhkana korruptioon. Millain sä näet korruption osuuden tässä ja onko kansakunta valmis ottaa niitä iskuja vai onko poliitikot valmiita ottaa niitä iskuja? Siis korruptiosta meidän pitäisi vähän määritellä, mihin tässä lasket siihen korruptioon, koska se on lahjontaa tai hyvä veliverkostoa tai tällaisia. Hyvä veliverkosto voidaan nopeasti käydä läpi mun ajatusmalli. Meillä on pankkirit, ketkä pystyy luomaan rahaa tyhjästä nappia painamalla. Meillä on poliitikot, ketkä pystyy tuhlaamaan rahaa nappia painamalla. Meillä on tästä johtuen liian kova inflaatio ja sitä valehdellaan, että meillä ei olisi inflaatio, mutta joka ikinen suomalainenkin tajuaa sen, että se inflaatio on paljon kovempi kuin 2% viimeisen vaikka 5 vuoden ajalta, kun sä käyt kaupassa. Tai ostat taloa joltain alueelta, mistä oikeasti haluaa talon, tai kaikki asiat, mitä sä oikeasti haluat, niin niiden inflaatio on todella paljon suurempi kuin 2%. Mutta ne ei vielä korruptiossakin. No, se menee korruptioksi siinä kohtia, että jos keskuspankki sanoo, että ei enää printata rahaa, mutta poliitikot ei ota sitä samaa memoa, vaan me tuhlataan koko aika yli varojemme. Melkein kaikki maailman valtiot, missä on tämä mahdollisuus tehdä rahaa nappia painamalla. Viittaa nyt esimerkiksi Yhdysvaltoihin. No Yhdysvalloissa on velka alkaa olemaan varmaan 122% bruttokansantuotteesta. Maailmassa on ollut, ulkomuisti on aika huono, mutta veikkaisin, että joku 22 valtio, mitkä on ylittänyt 120% bruttokansantuotteesta. Niistä kaikki muut paitsi yksi on mennyt hyperinflaatioon. Me ollaan aika lähellä taitepistettä. Ja arvelisitko niin, että tästä olisi kohta hyperinflaatio, jolla sitten velat korjaantuu sitten? Mä oon siitä aika varma. Joo. Mutta en tiedä. Senkö takia sitten arvelet, että kullan hinta on korkea, koska ihmiset haluaa
Tai sitten instituutiot haluaa niin kuin sijoittaa tämmöiseen vakaaseen elementtiin, joka ei periaatteessa tuota mitään, mutta on kulta. Kulta ja bitcoini. Joo. Nuoremmilla bitcoini ja vanhemmilla kulta. Joo. Kultaa pystyy louhimaan lisää, kun pistetään tarpeeksi ajyrsijöitä, mutta bitcoinia ei pysty kukaan tekemään lisää. Kyllähän sen näkee. Ei tarvitse katsoa, kun bitcoinin käyrää, minne se menee. Mä luulen, että se on pelkkä inflaation niin kuin korjaaja oikeastaan, ja siihen se on rakennettukin. Joo, voi olla. Toki me ollaan nyt kaukana Sastamalan kaupungin tilassa. Meillä no, vähän rönsyillään. Meillä on vähän kultavarantoja ja sitten bitcoinia, joka ei yhtään valitettavasti. Niin Mutta voiko se ostaa meille bitcoinia Sastamalan kunnalle? kaupunki varmaan voisi ostaa. Siitähän taitaa olla, että institutionaaliset niin orgaanit jo tekee sitä. Että se ei ole ollut nyt meillä agendalla eikä talousarviosuunnittelussa, että sijoitettaisiin bitcoiniin. Toki jälkiviisaus on parasta viisautta. Jos oltaisiin 20 vuotta sitten sijoitettu bitcoiniin, niin meidän kunnassa ei olisi mitään hätää, jos me oltaisiin oltu niin kuin ymmärtämättä myydä sitä. Mutta semmoisen asian mä sanon, että tässä yhteiskunnassa on yksi semmoinen iso ongelma, ja tämä tietysti liittyy nyt tähän sijoittamiseen ja tämmöiseen niin kuin rakentamiseen. Kun me ollaan tämmöinen vähäväkinen kansakunta, meitä on vähän yli 5 miljoonaa. Ja tämmöinen kuitenkin lähtökohtaisesti kohtuullisen vauras edelleenkin verrattuna moneen muuhun niin kuin maailmanvaltioon, niin jos me sijoitettaisiin jokaiselle lapselle, syntyvälle lapselle, joko huoltajien tai sitten yhteiskunnan toimesta noin 5 000 euron indeksi rahasto, joka jäädytettäisiin niin, että hän saisi sen noin 60-vuotiaana, niin meidän jokainen eläkeläinen olisi miljonääri, kun hän olisi 60-vuotias. Joo. Ja jotain erikoista me tässä tehdään, että me ei näitä itse tehdä, vaikka me tiedetään tämä tasan tarkkaan, että meidän olisi mahdollisuus kasvattaa varallisuutta. Jostain syystä me huolimatta niin kuin velkaannumme koko ajan noin 10 miljardia vuodessa. Ja, Sveitsi tekee niin. Joo. Ja mekin voitaisiin tehdä sitä. Mm-hmm. Jokainen huoltaja voisi niin kuin omalle lapsellensa. Ja valtiona voitaisiin. Esimerkiksi näin. Ja mä ajattelen näin, että jokainen vastuullinen huoltaja on syntyvälle lapsille ainakin ensimmäisten elinvuosien aikana rakentaa semmoisen pienen turvan. Toki sitten se lapsi, joka saa sen käyttöön, se 18-vuotiaana voi sen käyttää miten haluaa, mutta että jos me olisi semmoinen suojamekanismi, tulisi semmoinen regulaatio, että sen saisi silloin käyttöönsä, niin meidän eläkejärjestelmä olisi tullut. Harhaannuttiin siitä korruptiokysymyksestä. No joo. Mä voin tarkoittaa sillä korruptiolla sitä, että rakennetaan 700 000 grillikota, mikä oli Vantaalla tai jossain, tai että poliitikoilla on erilaisia hallinnon tasoja, missä on pelkästään kokouksia eikä oikeastaan mitään tehdä. Suomessa on järjestöjä aivan rutosti. Kukaan ei tiedä, mitä ne tekee. Tuskin yhtään mitään. Joo. Iso osa sinne hukkuu. En tiedä paljonko. Itse asiassa voisin sanoa, mä oon nyt Mieliä ryn liittohallituksessa ja se on siis mielenterveyden järjestö, jossa on esimerkiksi tämmöinen kuin lasten auttava puhelin, pidetään tämmöistä vapaaehtoisjärjestelmiä pidetään yllä siellä. Siellä on siitä rahamäärää on viimeisen 2-3 vuoden aikana, mitä siis näihin järjestöihin on osoitettu, niin siitä on leikattu merkittävällä tavalla. Joo, enkä missään nimessä sano, että kaikki järjestöt on huonoja. Itse asiassa olen samaa mieltä kanssasi, että siellä on tosi paljon kun hyvinvointiyhteiskuntaa rakennetaan, niin tulee vähän niin kuin tortta po tortta, että tulee uuden päälle ja vanhaa ei olla valmiita luopumaan, että ei ollut tarvetta niin kuin muuttaa. Nyt kun rahasta on tulossa nuusaa ja on ollut jo pitkän aikaa tämmöistä, niin kuin sitä on vähemmän liikenteessä, niin ihmiset tulee tarkemmaksi. Se on sama oman talouden kanssa, että jos rahaa on ylemmäärin meillä käytössä, niin me lähdetään syömään ravintolaan ja ostetaan sitä tätä ja rahan määrä edelleenkin on meidän kuin vakio, mutta jos rahamäärä vähenee, jokainen vastuullinen ei lähdekään enää sitten ravintolaan tai osta sitä tätä itsellensä. Ja tässä ajassa nyt, kun meillä on rahaa kohtuu hyvin, kansantaloudellisilla pankkitileillä on kohtuu hyvin rahaa käytössä, niin nyt tällä hetkellä ihmiset on tosi arkoja käyttämään rahaa, koska me varaudumme niin kuin tämmöiseen hankalaan aikaan. Ja jossakin vaiheessa se tulee varmasti. Sen sanon, että kansantaloudelle hankalat ajat ovat olleet jo yli 10 vuotta. Riippumatta poliittisesta niin kuin taustasta, riippumatta poliittisesta ryhmästä, niin on tehty paljon niin kuin virheitä tai on oltu tekemättä, mitä olisi pitänyt tehdä.
ja on puhuttu, on tiedetty syntyvyyden laskut, on tiedetty väestöpyramidin tämä toisinpäin oleva, että tämä pyramidi menee, meillä on ikäihmisiä paljon ja syntyviä tosi vähän. Nämä on kaikki tiedetty, mutta ei ole ollut sitä insentiiviä, että olisi haluttu tehdä näitä muutoksia. Ja nyt se on edessä. Ja mä väitän, että näissäkin asioissa, vaikka se ottaa yksilötasolla joku järjestö loppuu tai joku toiminto loppuu, se tekee tosi kipeätä, mutta se voi olla myöskin ihan tervehdyttävä. Hyvin todennäköisesti joo. Mä luulen, että tässä tarvittaisiin aika suuriakin poliittisiakin muutoksia. Ja mä en näe, eikä varmaan moni mun ikätoverikaan ja nuoremmat ihmiset ei myöskään näe, että se politiikka on niin kuin kauhean tehokasta ja harvempi jaksaa mennä äänestämään ja se on vähän pelottavaa sitten taas demokratian kannalta ja näin poispäin. Miten sä näet poliittisen kentän? Onko se meillä toimiva? Poliittinen kenttä on polarisoitumassa kovaa vauhtia. Siis jos on vakaan toiminnan ihminen, joka haluaa hoitaa yhteisiä asioita, niin hän ei tule menestymään vaaleissa, vaan ääripäät. Että jos olet tosi voimakkaasti jotakin mieltä, niin sä tulet menestymään siellä. Oli sitten oikeastaan väärässä, mutta että tämmöinen polarisaatio tulee lisääntyä ja vastakkainasettelu myöskin. Ja tietysti median toiminta, siis se sosiaalisen median toiminta, niin onhan se muuttunut kovemmaksi ja julmemmaksi. Ja se on tosi huolestuttavaa. Mutta saadaanko siellä tehtyä niitä päätöksiä, mitkä tyyliin kaikki tietäisi, että pitäisi tehdä? No itse asiassa ei kaikkialla. Siinäkin on tapahtunut polarisaatiota. Sama laki hyvinvointialueella, totta kai erilaisia alueita, mutta esimerkiksi Pirkanmaalla, vaikka siitä ei kukaan tykkää ja sielläkin tehdään kovin muutoksia ja ihmiset ei saa koe saamansa palveluita tai numerot muuttuu, niin hyvinvointialue Pirha saa taloutensa kuntoon ja meillä on silloin kun päästään palveluihin esimerkiksi lonkkaleikkaukseen, sydänleikkaukseen, päästään silmäpolille, saadaan syöpähoitoja, niin ihmiset on niihin hirveän tyytyväisiä. Ne on siis Pirkanmaalla todella korkealla tasolla. Taitaa olla niin, että Taussin alue, se sairaalan kokonaisuudessaan on tuhansien sairaaloiden, siis maailman sairaaloiden joukossa, niin onko se siellä 67, joku tällainen, että aika korkealla. Siellä 100 parhaan listalla on 3 sairaalaa Suomesta. Ja me ollaan silti tyytymättömiä. Me olemme hirveän tyytymättömiä siihen. Ja kun kysyt, että mikä meillä sitten veroissa maksaa, niin jos reisiluu menee poikki, niin yhteiskunta hoitaa sen siis siihen tulee muutaman 10 euron päivämaksut ja se leikkaus maksaa 60-70 000. Jos meillä on syöpähoitoja ja ne hoitaa yhteiskunta, niin ihmiset pitää sitä hirveän kalliina, kun ne sairaalapäivämaksut on muutaman 10 euroa päivässä, tajuamatta sitä, että ne syöpähoidot voi maksaa 100 000, 150 000, 200 000 ja kellään ei ole ollut. Meidän ei tarvitse tehdä täällä näitä sairausvakuutuksia, mikä esimerkiksi Yhdysvalloissa on pakko tehdä, jos ei sinulla ole vakuutusta, sä et pääse mihinkään hoitoihin ja kuolet aika nopeasti. Tai sinulla, jos on kasvaimia, niin niitä ei poisteta, vaan jos ainoastaan niiltä poistaa, joilla on vakuutusmaksut, jotka maksaa siis tuhansia ja tuhansia. Ja tässä yhteiskunnassa me olemme menossa vähän siihen suuntaan, että ei enää luota se järjestelmään, mutta järjestelmä vielä tuottaa täällä varsin vakuuttavaa palvelua. Siitä merkittävä määrä toki tehdään nyt velaksi. Ja sitä tämä kansakunta ei kestä, että me elämme joka vuosi noin 80 miljardiin niin kuin velaksi. Ja sen takia se IMFn mörkösiä saattaa olla pelottamassa meitä, että se tulee sitten aika pian ja kertoo, mitä sitten pitää tehdä. Me emme voi, siis se on fakta, näin me emme voi jatkaa. Bitcoin-standardi on se vaihtoehto, koska ei se Amerikkakaan tule sitä velkaantumista lopettamaan, eikä mikään muukaan fiat-valtio. Et ole huolestunut korruptiosta sen pahemmin. Ja kaikista korruptiosta, mitä meillä tässä on, niin siitä voi olla aidosti huolissaan. Mutta että, esimerkiksi niin kuin siis omassa työssäni, niin mä en kohtaa sitä siis niin kuin, tilanteessa, että se on niin pientä toimintaa ehkä täällä, että hyvinvointialue tuottaa kohtuuvia palveluita. Ja sitten voin sanoa sen, että kun me tehdään päätöksiä, niin siellä poliittiset ryhmät toimii hyvin, päästään yhteisymmärrykseen jostakin asioista, äänestetään. Täällä myöskin on aika lailla konsensus asioiden suhteen. Ei ole semmoista vastakkainasettelua tai ei ole sellaista,
että pitäisi hirveän repivästi viedä, vaan jos on pienellä alueella niin kuin pienet ongelmat tai isot ongelmat, niin me yritetään löytää niistä vähiten huonoja ratkaisu ja mennä sillä eteenpäin. Että mä en pääse niin kuin siihen kiinni ja sitten poliitikkoja, jotka laittaa sinne itsensä niin kuin iäsiä iltansa, päivänsä, viikonloppunsa ja sitten niitä kadehditaan ja hoidetaan tuolla hillotolpan edessä, niin en mä oikein siihenkään pääse kiinni. Ja sitten mä ajattelen, että tällä vetovastuulla, jos mulla on, se on kuitenkin, se on pätkä homma. Siihen saadaan mandaatti tai ollaan saamatta. Ja vaihtuvuutta pitää olla myöskin. En mä sitäkään sano, että täytyy olla, mutta että nyt kun vielä jaksaa hetken aikaa, niin ollaan siellä mukana, koska kokemusta kannattaa yrittää hyödyntää, jota nyt ehkä ajattelen, että jonkun verran on. Jos ei ole samaa mieltä kanssa, niin sitten valitaan muut edustajat sinne ja viedään eteenpäin. Se on demokratiaa, josta voin olla sitten huolissani taas siitä, että jos se polarisoituu ja siellä se yhteisten asioiden hoitaminen, joka on keskiössä, vaan sen ääntenkalastelu sen oman ääriajattelun kautta, niin sitten voidaan olla niin huolissaan. Se suomalainen yhteiskunta ei sitä kovin pitkään sitten kestä. Se on totta, että täällä Suomessa on erittäin hyvin asiat vielä. Joo. Todella monella eri. Kun sä kierrät maailmaa, niin sun on kiva tulla Suomeen. Täällä on tosi hyvin monet asiat. Se on totta. Niin poliittisesti, niin toiminnallisesti, terveydenhuoltoon, koulutukseen vietyä, että vaikka meillä on epäkohtia, joista äsken puhuttiin, niistä huolimatta, niin meillä on tosi moni asia kuitenkin todella hyvässä mallissa. Kyllä, se täytyy muistaa. Ja toivottavaahan olisi, että ihmiset enemmän ja enemmän olisi kiinnostuneita yhteisistä asioista. Kyllä. Politiikka on yhteisten asioiden hoito. Näin se on. Mikä sua auttaa jaksamaan yhteisten asioiden hoitamisessa? No, jos mä en olisi niin kuin mukana politiikassa, niin mä olisin koko ajan varmaan töissä. Ja se on ehkä sitten sillä tavalla, että kun mulla on ollut siis myöskin tätä politiikkaa iltaisin, niin se antaa mulle myöskin puhtia sitten jaksaa sitä työtä. Että sitten jos tekisi pelkästään sitä, niin sitten voisi olla, että ehkä olisi jo vaihtanutkin alaa. Mutta kun tässä on ollut tämmöinen hyvä kombo, joka tavallaan tukee toisiansa, niin se on ehkä ollut semmoinen motivaattori sitten, mikä on niin kuin ruokkii toinen toistensa sitten aika hyvällä tavalla. Loppuun vielä yksi astamalla kysymys. Mikä on uimahallin jälkeen seuraava vetonaula, mikä tänne kylään tulee, että saadaan muuttovoittoa? Ja mä luulen, että se seuraava vetonaula voisi olla toi Hopun alueen lämmitettävät kentät. Niin se voisi olla sellainen, että siihen päästäisiin ympäri vuoden pelaamaan. Se voisi olla sellainen, tai sitten sinne kokonainen halli. Niin se voisi olla tämmöinen liikuntallisuuteen liittyvä asia. Ja sitten jos mä ajattelen, mikä varmasti on vetonaula, niin kun tämä kaupungin keskusalue tulee rakentumaan nyt todella hienolla, siellä on tulossa nyt kaavat on hyväksytty, sinne tulee todella hienoa asujamistoa ja me ollaan rantojen kaupunki. Jos me saadaan nuo rannat paremmin hyödynnettyä, siis satamaa, rantapulevardeja, niitä alueita, ja sitten mä oon miettinyt, että tämä olisi yksi iso asia, ja sitten mä oon miettinyt yhtä asiaa. Olisi aika hieno, jos Sastamalan alueella, kerrostaloilla, joka on tässä aika lähellä keskusta-aluetta, ja miksei muuallakin, kun on ranta-alueen lähellä, niin niille tulisi oikeus rakentaa puulämmitteinen sauna siihen pihaan. Ja siitä kerrostalosta pääsit lauantaina tai milloin tahansa saunaan sinne rantaan ja sitten uimaan. Niin me oltaisiin tämmöinen rantojen ja saunojen kaupunki, jossa elämä olisi aika helppoa, niin kuin tämmöistä easy livingiä, niin se olisi aika hieno vetona. Hyvä idea. Ja kaverilta kuulin myös yhden hyvän idean Laiturikahvelasta kirkolle päin. Siinähän on järven syvyys rannassa pitkälle, varmaan puoli metri. Joo. Täyttäkää se ja myykää rikkaille tontteja. No se on itse asiassa, mehän ollaan siltojen kaupunki myöskin. Ja meillä on aika matalia nuo siltojen alustat. Niin mä olisin halunnut sinne, että kun me elämme myöskin kulttuurista ja taiteesta, niin meillä voisi rakennetussa niin olla enemmän tämmöisiä muraaleita, myöskin niin kuin maalattua katutaidetta, siis ihan niin kuin semmoista korkeatasosta. Ja sitten mä haluaisin, että näissä vesien alla olisi semmoinen elementti, että se olisi jonkinnäköinen valoelementti, joka voisi niin kuin vähän niin kuin kapteeni Nemomaisesti sieltä hohtaa ja lasten mielikuvitussa ruokkia ja saada sitä kautta tämmöisiä taidelämyksiä, minne ikinä me täällä kaupungissa mennään. Kiitos Jari, että teet meidän yhteisten asioiden eteen noin paljon töitä ja kiitos tosi paljon, että tulit tänne vieraaksi. Onko sulla vielä jotain, mitä haluat kertoa?
Itse asiassa mä kiitän tästä aika erikoisestakin haastattelusta. Tämä oli niin tämmöinen pitkä ja aika monipolvinen haastattelu, että mä kannustan sinua jatkaa tällä podcast-uralla, sillä jos nämä kaikki on tämmöisiä pitkiä ja näin monipolvisia, niin mä väitän, että mulla tulee todella mielenkiintoisia iltoja sun ohjelman parissa tulevaisuudessa. Että hyvää jatkoa ja menestystä myös sinulle. Kiitos, kiva kuulla. Kiitos Jari. Kiitos paljon. Kiitos.